Oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa Suomidikin lanseeraustilaisuuteen. Ihana nähdä teidät kaikki täällä. Kattelin tuossa, että täällä on paljon ihmisiä, jotka ovat olleet Suomidikin tarinan alkuvaiheista astiin mukana. Ja monta uutta ystävää ollaan saatu matkan aikana mukaan. Ja paljon myös uusia tuttavuuksia. Ne, kanssa ei ole vielä tota, tervehdytty, niin minä olen Maria Vuorensula ja tässä on Henriikka Eloluoto. Mukavaa. Ette olette tullut tänne. Ja avaussanat on luvannut tänään tulla lausumaan. Janne Viskari, uuden vuoden alussa perustetun Digi- ja väestötietoviraston pääjohtaja. Ole hyvä. Kiitoksia ja huomenta ja tervetuloa omastakin puolestani kaikille tänne. Niin kuin tuossa tuota videossa nähti, oli kuvattu tosi siis suomalaista yhteiskuntaa ja erilaisia toimijoita ihan tämmöisessä arkipäiväisissä niin arkipäivässä askareissa, mitä he he tekee, niin, niin, niin siinä kiteytyy aika hyvin se, että mitä digitalisaatio pitäisi parhaimmillaan ollakin. Eli, eli tehdään niin teknologiaa apu, apuna käyttää niin sujuvampaa toimintaa sekä tietysti niin toimijoille, eri organisaatioille, viranomaisille ja, ja, ja yrityksille ja, ja kaikille, jotka tuottaa palveluita ja sitten ennen kaikkea tietysti niin sujuvampaa arkea kansalaisille ja, ja tota hallinnon näkökulmasta tietysti myös, myös niin muille hallinnon asiakkaille, yrityksille. Ja, ja muille tavallaan näkyy kaksi tämmöistä keskeistä tehtävää digitalisaatiolla, että saadaan sujuvoitettua palveluiden tuottamista ja saadaan parempia ja sujuvampia palveluita ja parempaa arkea. Periaatteessa hyvin simppeli käyttötarkoitus, mutta käytännössä tietysti hyvin, hyvin monimutkainen. Me eletään aika monimutkaisessa maailmassa, että, että tässä tapahtuu parhaillaan isoja asioita, ilmasto muuttuu. Ja ja siitä on monenlaisia seurauksia kansainväliseen muuttoliikkeeseen ja kaupankäyntiin ja rahtiliikenteeseen ja rakennettu ympäristöä ties, ties, mihin. Ja, ja tota, tiettyä niinku polarisaatiokehitystäkin on, on, havaittavissa sekä globaalisti että, että täällä lähempänäkin. Ja, ja, sitten tietysti tässä niinku Suomen, Suomen niinku lähitulevaisuudessa niin ehkä semmoinen hankalin haaste on väestön ikääntyminen, joka me tiedetään tai on tiedetty tietysti jo pitkäänkin, että näin tässä tulee käymään ja, se aiheuttaa tietysti aika paljon haasteita tai, muutoksia myös palvelutuotannolle meille julkishallinnossa. Että ensinnäkin, kun väestö ikääntyy ja, ja tota, tietyt motoriset taidot ja muut tämmöiset saattaa heikentyä monilla ja näköheikkenä ja tämmöisiä, niin pitää pystyä ottamaan ihan toisella tavalla huomioon sähköisessä palvelussa ja tietysti muissakin palveluissa sitten tämä niin kuin ikääntymisen vaikutukset, jotta, jotta kansalaiset pystyvät asioimaan jatkossakin. Ja sitten tietysti ihan raadollisesti taloushaaste meillä on, on aivan ilmiselvä edessä, että, että, hoivakulut tulee Suomessa, eli julkiset menot tulee kasvamaan lähivuosina hyvinkin paljon ja, ja, ja mahdollista, että myöskin niin tulopuoli pienenee samaan aikaan ja kysehän on siis hyvinvointipalveluiden tuottamisesta jatkossakin, eli tämmöisen pohjoismaisen hyvinvointimallin turvaamisesta, että mikä tarkoittaa siis, että jos halutaan samat julkiset palvelut tuottaa jatkossakin, ja rahaa ei ole yhtä paljon, niin ne pitää tuottaa tietysti tehokkaammin, ja sen takia digitalisaatioon panostetaan valtiolla nyt sitten hyvin voimakkaasti, tai on panostettukin. Ja nyt tietysti nämä tämmöiset ilmiöt, jotka, joita on menossa, ilmastonmuutos, väestön ikääntyminen ja kaikki, kaikki muut, mitä tähän, tähän liittyy, tämmöisiä niin kuin isoja trendejä, niin, niin niitä ei tietysti oikein pysty ratkomaan pelkästään niin kuin kapeasti katsomalla pelkästään näitä, että ne kietoutuu toisiinsa ja sen takia näiden ongelmien ratkominen tai, tai asioiden sujuvoittaminen ei ole niin, niin yksinkertaista kuin saattaisi tuntua, että, että, että meidän niin kuin, toimintamalli on tietysti sellainen, että, että asioita väkisinkin joudutaan niin kuin ratkomaan tavalla toimialakohtaisesti tai virastokohtaisesti tai, tai niin kuin asia kerrallaan, mutta tosiasiassa niitä, niillä on hyvin paljon riippuvuuksia ja vaikutuksia sitten myös muihin Asioihin ja, ja näitä ei aina ole niin mahdollista lainsäädännössä tai, tai muussa että käytännön toiminnassakaan niin tehdä kokonaisuutena. Niitä joudutaan niin pala kerrallaan tekemään, ja, ja asioiden eteneminen ei välttämättä ole aina ihan niin synkässä keskenään ihan, ihan käytännön syistä. Ja, ja se aiheuttaa tietysti tämmöistä niin hidasta, hidasta etenemistä. Mutta toisaalta asioilla on myös niin hyvin monta, monta eri puolta, ja, ja tämmöinen niin demokraattinen päätöksenteko ja eteneminen, vaikka se onkin vähän Hidasta välillä joskus, joidenkin meistä tuskastuttavankin hidasta, niin se kuitenkin luultavasti on niinku parempi malli, että, että esimerkiksi lainsäädäntöhankkeessa asioita katsotaan niinku hyvin laajasti eri tulokulmista, ja, ja kaikki osalliset saa niihin sitten lausua, ja lopputulos on sitten jonkunlainen kompromissi yleensä. Mutta kompromissi tarkoittaa yleensä sitten myös sitä, että, että sillä on niinku laajempi sitoutuminen ja pohja sillä asialla, joka, joka etenee verrattuna siihen, että se olisi vain niinku yhdestä näkökulmasta saneltu, että näin me, näin me teemme tällaisiakin yhteiskuntia toki on, ja niin se toimeenpano on huomattavan nopea verrattuna tämmöiseen länsimaiseen, eurooppalaiseen tai suomalaiseen päätöksentekojärjestelmään, mutta niitä kutsutaan yleensä niin autoritaarisiksi. se ei ehkä sit loppujen lopuksi kuitenkaan ole hyvä etenemis. Tietää että tämä suomalainen järjestelmä on loppujen lopuksi hirvittävän hyvä kyllä. Mutta joka tapauksessa nämä ongelmat liittyvät toisiinsa hyvin paljon. on, on, on tämmöisiä isoja etenemisaskeleita on hirveän vaikea tehdä pelkästään yhden toimijan toimenpiteellä. ja sen takia tämmöisessä monimutkaistuvassa maailmassa niin tarvitaan entistä enemmän yhteistyötä ja juuri niitä kompromisseja ja ratkaisujen hakemista ja sen takia tekin olette kaikki, kaikki täällä ja teille nyt tietysti kun olette tännekin tilaisuuteen tullut, niin tätä ei tarvitse millään lailla vakuuttaa, mutta mutta yleisesti ottaen niin omissa organisaatiossa ja muuallakin, niin, niin entistä enemmän meidän tarvii tehdä yhteisiä ratkaisuja ja hakea yhteisiä kompromisseja ja tuottaa niin palveluita isompina kokonaisuuksina jatkossa. Ja tässä on tietysti monta kerrosta, että, että Suomi digi on nyt uudistettu. Siinä on, siinä on niin yksi palvelu, jolla päästään niin vähän eteenpäin ja saadaan niin yhteistä keskustelua. Ja, ja yhteisiä tilaisuuksia ja verkostoitumista. Ja sitten sen lisäksi me pitäisi päästä vähän tehokkaammin vielä ihan niihin käytännön tekemisiin, sitten kun erilaiset hankkeet ja palvelut menee eteenpäin, niin sitten siellä käytännön tasolla sitten eri toimijat haluaisivat ja tekisivät sitten käytännön tasolla yhteistyötä. Jos tahtoa on, niin kyllä se aina, aina onnistuu. Mutta tosiaan tervetuloa tänne vielä. Ja ja tuota, kiitoksia, että olette saapuneet paikalle ja kiitoksia, että olette tässä SuomiDigin toiminnassa ja ylipäänsä julkishallinnon digitalisaatiokehittämisessä kehittämisessä vahvasti ja innostuneena mukana. Oikein hyvää päivä, antoisaa päivää teille kaikille ja kiitoksia. Kiitos Janne. Kyllä. Ja, äh, Janne piti erinomaisen alustuksen tähän meidän tämänpäiväiseen ohjelmaan ja päivään. Hän mainitsi tuossa erityisesti lopussa verkostot ja yhdessä toimimisen, yhteiset kompromissit, yhteiset palvelut. Ja yhdessä tekeminen on ollut paljon sitä, mitä me ollaan saatu Suomitikin tämän viimeisen kahden vuoden kehityksen aikana tehdä. Joo. Meillä on tota, yhdessä tekeminen on ollut tämä meidän Suomidikin se kantava voima. Mä Toivon, mitä teille jää tästä aamupäivästä käteen, on se, että me ollaan saatu meidän kahen innostus teihin kaikkiin tota, liitettyä tai olette mukana tässä meidän ä, upeassa Suomidikin perheessä ja päästään yhdessä viemään julkisen sektorin digitalisaatioita eteenpäin. Miten tästä sitten ilmenee käytännössä verkostot ja yhteistyö on se, että jotka järjestetään paljon tämän tyyppisiä tilaisuuksia ja tuodaan uusia ilmiöitä. Ää, keskusteluun ja sitä kautta tuetaan julkisen sektorin digitalisaatioita enemmän. Niin, laskettiinkohan me pari viikkoa sitten, että olisi meillä yli 800 kohtaamista vai kuinka Joo, meillä viime oli viime, vuonna? aikana. Joo, ja pohjoisin kohtaaminen taas tapahtuu Kolarissa ja olisiko Hamina ollut ehkä eteläisin? Ehkä. Joo, näin mä sanoisin. Mutta on ollut hienoa päästä tutustumaan kyllä eri puolilla sektorin tehtävään Joo. digitalisaatiotyöhön. Joo. Miten tämä näyttäytyy sitten täällä SuomiDigi verkkosivulla verkostotyö on se, että kuka tahansa teistä voi tuoda oman verkostonsa siellä ilmi ja julki tai sitten rakentaa tällaista poikkisektoriaalista verkostoyhteistyön yhteistyön sivustoa, eli käytännössä verkkosivut verkkosivun sisälle. Siellä on tällainen hieno ominaisuus teille saatu rakennettua. Joo, siitä itse asiassa hyvä Totta silta meidän ensimmäiseen puheenvuoroon. Yksi verkosto, mikä on ollut tosi aktiivinen Suomi Digissä, on totta kai ää, Digituki. Ja meillä on täällä asiantuntijat paikalla kertomassa, mitä, tota, mitä digituessa tällä hetkellä valtakunnallisesti tapahtuu ja kuuluu. Ennen kuin päästetään Digituki-ääneen, niin kerrotaan vielä lyhyesti tästä päivän kulusta se, että tämä ohjelma ehkä tarkkasilmäisimmät jo huomasti niin on jaettu vähän niin kuin kolmeen osaan samalla tavalla, miten Suomitikissä asioita esitetään. Meillä on se verkostotoiminta ja yhteistyö, sitten meillä on tieto ja sitten meillä on lainsäädäntö, niin tuutte huomaamaan, että siirrytään sujuvasti päivän aikana verkostoista ja työstä tiedon kautta sitten sinne lainsäädäntöön, mutta joo ryhmien Menti. Suomi sekin. Me, meillä on paljon näitä. Ehkä meillä olisi pitänyt olla joku lappu. Meillä olisi pitänyt olla lappu. Kaikkia puheenvuoroja pystyy kommentoimaan Mentin kautta, eli tuolta löytyy osoite menti.com. Sekä streamin kautta että täältä yleisöstä voi kommentoida sitä kautta. Se kysyy tuommoista koodia ja sen jälkeen pystyy anonyymisti, heittämään kommentin tai sitten kysymyksen. Toki täällä paikan päällä otetaan puheenvuorojen jälkeen kysymyksiä myös ihan mikkiä kuljettamaja, no, jos tuota, semmoisia ilmenee. Mutta näin. Lämpimästi tervetuloa Minna Piirainen, Tiina Markkula ja Jessica Fagerström kertomaan digituen ajankohtaisista. Ja Mirva Gulman Ja Mirva, katohan, oli pitkä lista. Kiitos Marja, kiitos Henriikka. Pituusjärjestykseen. Mun nimi on Minna Piirainen ja mä toimin Digi- ja väestötietovirastossa digituen projektipäällikkönä. Ja nyt mun ensimmäinen huoli on se, että miten monta kertaa mä voin sanoa tässä esityksessä digituki siten, että se menee oikein. Mutta yritän parhaani. Yhteistyön voimasta on täällä tänään mun kanssa puhumassa Tiina Markkula. Tiina tulee Uudenmaan liiton digitukihankkeesta. Mirva Kulman ja Jessica Fagerström ja he tulevat Pohjanmaan liiton digituen hankkeesta. Ja kiva, että tulitte mun kanssa jakamaan tätä yhteistyön voiman ilosanomaa tänne tänään. Otetaanko lisää mikrofoneja vai onko teillä? Täällä. Joo. Digituki on mitä suurimmassa määrin verkostoissa tapahtuvaa yhteistyötä. Digitukea kehitetään ja koordinoidaan alueellisissa, valtakunnallisissa ja erilaisissa temaattisissa verkostoissa. Meidän tehtävänä on toimia eräänlaisena fasilitaattorina ja liimana näissä verkostoissa. Me kootaan digituen toimijat, ihmiset ja digituen tarpeet yhteen. Ja meidän tavoitteena on rakentaa mahdollisimman kattava valtakunnallinen digituen verkosto. Digipalvelujen tehtävä on helpottaa meidän arkea, just niin kuin Jannekin sanoi tuossa aloituspuheenvuorossa. Mutta digipalvelujen käyttö vaatii taitoja. Ja meillä kaikilla on oikeus sellaisiin taitoihin, joiden avulla voimme itse hoitaa arjen asiat ja pysyä kiinni yhteiskunnassa. Meidän tavoitteena on, että kaikilla Suomessa on yhtäläiset mahdollisuudet asioida sähköisesti ja saada myös sähköiseen asiointiin apua. Digituki kuuluu monen meistä työhön ja lisäksi digituen kentällä toimii suuri joukko tärkeää työtä tekeviä vapaaehtoisia. SuomiDigillä on siis jatkossa merkittävä rooli verkostojen kotipesänä ja viestinnän paikkana, joka yhdistää kaikki digituen toimijat. Pitäisikö Maria sun avata meille tuonne taustalle sitä digituen kotisivua? Yhdessä digituen tuottajien kanssa me ollaan koottu Suomidigiin nyt itseopiskelumateriaalia, kättä pidempää ja monenlaista digitukijoiden työtä helpottavaa materiaalia. Siellä on tietoa tutkimuksista ja hankkeista. Ja nyt sitten, jep, täältä löytyy meidän matskut. Eli mennään vielä vähän alaspäin, Maria, niin yksi merkittävä osuus täällä on digituen hyvät käytänteet. Verkostotyössä aina syntyy innovaatioita ja me ollaan haluttu myös tehdä kaikki ne meidän tärkeät hyvät käytänteet näkyväksi, jotta muuden ihmisten ei tarvitse aloittaa alusta, vaan voidaan hyötyä siitä toisten tekemästä työstä ja kokemuksista. Niin nyt Tiina, Jessika ja Mirva kertoo meille näiden hyvien käytänteiden kautta siitä, että mitä on se digituen yhteistyön voima. Mä varmaan sitten aloitan, koska nämä meidän hyvät käytänteet on tässä kaksi ensimmäistä. Eli haluttiin nostaa kaksi tällaista tapaa, millä me ollaan lähestytty tätä digituen tarpeita. Täällä maalla, kun tämä alue on niin runsas väkinen, niin oli vähän erilainen lähtötilanne kuin muilla alueilla silloin, kun lähdettiin pilotoimaan. Ja me mietittiin, että miten me tavoitettaisiin niitä digituen parissa toimijoita, ja saataisiin niin kuin mahdollisimman hyvin nostettua heidän, heidän työssään kohtaamia haasteita ja hyviä käytäntöjä esiin. Ja siksipä lähdettiin, ota se toinen, <laughs> lähdettiin tämmöisellä kohderyhmälähtöisyydellä liikkeelle. Eli me mietittiin, että mitkä olisi niitä niitä ryhmiä digituen tarvitsijoita, joita olisi hyvä kuulla tässä alkuvaiheessa. Ja koska tämä digituki on mielletty niin vahvasti tuonne senioreihin, niin haluttiin nostaa sitten muita, muita siihen esille. Eli meillä oli viisi työpajaa, joissa oli paikalla näiden kohderyhmien kanssa työskenteleviä ja nämä ryhmät olivat nuoret, fyysiset rajoitteet, yhteiskunnan laidalla, maahanmuuttajat ja sitten seniorit toki myöskin. Heidän kautta me saatiin tosi paljon erilaista tietoa, että omat luulot aika nopeasti karisi ja tuli, tuli tietoa siitä, että mitä oikeasti tarvitaan. Ja tämän myötä on kyllä vahvasti myös noussut se, että ei voi olla mitään yhtä mallia kaikille, vaan pitää hyvin vahvasti huomioida se aina se itse kunkin tarve. Että nuorilla se on sisältöjen ymmärrys ja senioreilla taas sit laitteiden käyttö, että kaksi ääripäätä ja kaikkea siltä väliltä. Eli tämä yhteistyö ja sitten kun monet toimijat on hyvin yksin, niin he löysivät näiden työpajojen kautta toisia vertaistukea, verkostoitumista. Saadaan tietoa toisilta, me opitaan, tuodaan niitä hyviä käytäntöjä esille. Eli tämä on mielestäni tämän verkostoitumisen ehkä se tärkein anti. Ja toinen sit, mikä meillä on ollut onni, on, niin on tämmöinen Kuntatuuttor-konsepti, jota me ollaan lähdetty jo viime vuonna kehittelemään. Eli meillä on mukana tässä hankkeessa neljä kuntaa, viime vuonna oli viisi, jotka tuo sitä omaa jo tehtyä digitukityötään muille. Ja tänä vuonna meillä on sit tarkoitus myös Uudenmaan alueella, että saadaan sitä kaikkea hyvää osaamista tuotua muillekin kuntatoimijoille tällä alueella. Et verkostoissa on voimaa kaikilla alueilla. Mä siirrän sitten puheenvuoron. Kiitos. Kiitos. Joo, tota, no ensinnäkin voit sanoa, että Pohjanmaalla toi, toi tota, väkimäärä ei ole yhtä runsas, niin, niin me tehtiin sitten silleen, että meillä on vain yksi iso digituen toimijoiden verkosto. Ja sehän sitten tarkoittaa, että siellä on toimijoita äm, hyvin erilaisia, eli ihan, ihan isoja viranomaisia, myös sitten vapaaehtoisesti toimivia eläkeläisiä ynnä muuta. Ja tota, meidän tämä no, hyvä käytäntö, se nyt ei ollut mikään semmoinen tietoinen juttu, vaan se oli ehkä Tuli vaan hyvänä tuloksena tässä tämä tota, Kelan, Kelan yhteistyö. Eli kuten sanoin, niin nämä toimijat meidän verkostossa on hyvin erilaisia ää, ja, ja toimii eri, eri niinku, taustoilla ja agendoilla ehkä siinä. Ja se, se että et miten me saadaan nämä puhumaan keskenään ja mistä ne puhuu ja mitä yhteistä heillä on, niin... Tota, ää, tämä nyt on tämmöinen kiva esimerkki, että ihan iso viranomainen kuin Kela löysi yhteisiä, yhteisiä tota tavoitteita ihan kaikkien muidenkin kanssa siellä. Ähm, tässä on tärkeää tietää, että, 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 esimerkiksi Kela viranomaisella, viranomaisella niin heillähän on ihan, ihan tota lakisääteinen velvoite opastaa omissa palveluissa, mutta heidän, heidän tämä Digitalisaation sehän näkyy myös muiden digitukitoimijoiden toiminnassa. Eli ihan kirjastoihin ja eläkeläisyhdistyksiin tullaan kysymään, että miten mä käytän nämä Kelan palvelut ja tota, ää, Tässä on ollut sitten hyvä se, että, että tota, ollaan päästy keskustelemaan siitä, että kuka tekee mitäkin ja missäkin tilanteessa. Ja ihan jos mietitään käytännön tasolla, niin KELA on tosiaan antanut sitten ihan kasvot, että viranomainenkin on ihminen. Ja mitä, mitä sitten Kela on tälle meidän verkostolle tarjonnut, on ihan tällaista konkreettista koulutusta, infotilaisuuksia, rajavetoa siihen, mihin asti kirjastossa vaikka voidaan opastaa ja mikä taas sitten, minkä tyyppinen asia edellyttää sitä, että digituki annetaankin sieltä Kelan omasta toimesta. Ja sen lisäksi, että Kela on pitänyt tämmöisiä yleisiä infoja koko verkostolle, kaikille toimijoille, niin on ollut myös kohdennettuja esimerkiksi Vaasan keskussairaalan henkilökunnalle ja sitten myös eläkeläisyhdistyksille, koska jokainen meistä jossain kohtaa elämäämme asioimme Kelan kanssa, mutta tarpeet ovat vähän erityyppisiä, niin sillä tavalla sitten kohdennetusti. Ja kynnys ottaa yhteyttä on toki madaltunut hirveän paljon, että se on ollut kyllä hieno tässä huomata. Hei, kiitos oikein paljon näistä esimerkkeistä. Ja täältä suomi Digi, niin siis on nyt koottu noin kymmenkunta digituen hyvää käytännettä. Ja ne kaikki pohjautuu meidän verkostomaiseen yhteistyöhön alueella ja valtakunnallisesti. Suomi-digin digitukisivusto elää ja kehittyy meidän digituen verkoston myötä. Täälläkin paikan päällä on joukko meidän toimijoita maakunnista, ja kiitos kun olette tulleet paikan päälle. Verkostoissa on voimaa, yhteistyössä on voimaa. Digi kuuluu kaikille, mutta kaikkea ei tarvi osata itse. Ja meidän kaikilla digitukijoilla olit sitten viranomainen, vapaaehtoinen kunnasta kirjastosta. Niin teillä on suuri rooli suomalaisten digitaitojen kehittäjänä ja yhteistyössä me mahdollistetaan onnistunut digitalisaatio. Kiitos teille. Kiitos, <tosikin> Kiitos paljon. Kysymysten vuoro. Ei saa karata vielä. Tuolla Mentissä, jonka koodi ei tuossa nyt näykään, mutta näkyy ainakin siellä striimin päässä, niin kiiteltiin teidän tuota esittelyä, kun oli hyvin tuotu esille näitä verkostoja ja, ja sitä yhteistyötä. Siellä Mentissä nousi tämmöinen huoli näistä tietoliikenneyhteyksistä. Mä tiedän, että ette pysty vastaamaan siihen, että, että miten tietoliikenneyhteyksisiä Suomessa kehitetään, mutta, mutta miten tämä huoli tietoliikenneyhteyksistä on näkynyt teillä digituella? Mä voin lyhyesti tiivistää, että tämä aihe nousee, varsinkin kun lähdetään tuonne Pohjois-Karjalaan ja Kaiduun alueelle Lappiin käymään, niin siellä nousee. Mutta tosiaan, niin tota, mun niinku vähenemässä määrin. Ja me viedään viestiä eteenpäin asiasta, mutta siinä se oikeastaan, mitä me voidaan tehdä tälle asialle. Kiitos. Nouseeko yleisöstä jotain kysymyksiä tai kommenttia digitukeen liittyen? Ei nouse, eli voimmeko siirtyä sitten eteenpäin? Kiitos paljon. Kiitos teille. Ja tosiaan mennään eteenpäin. Jos sä piikkaat, niin mä vaihdan. Koska, koska Hyvä ajatus. On. Hyvä. Joo. Seuraavana Kimmo, sä ehdit just, just sopivasti paikalle. Eli lisää vähän toisesta näkökulmasta yhteistyömuotoja. Äsken mietittiin tota digitukea mutta nyt käsitelläänkin tällaista valtakunnallista taistoharjoitusta ja digiturvallisuuden näkökulmasta. Ole hyvä, Kimmo. Kiitos ja hyvää huomenta. Ja täytyy tämmöinen klassinen note to self muistiinpano laittaa ylös, että kun katsoo sen ohjelman, että 830 kahvi, niin se tosiaan myös voi alkaa silloin se tilaisuus ja meinaisi tulla kiire, mutta ihan hyvin tässä edittiin. Tosiaan omasta puolesta tervetuloa tänne näin. Tekis mielessä sanoa lämpimästi, mutta nyt tuolla oli jo paukku pakkasitulkona ulkona. Paikan päällä olijat netin kautta seuraavat, tallenteelta aikanaan katselevat. Toimin ää, DVVssä pääsihteerinä juuri parhaillaan asetettavana olevassa vahtijohtoryhmässä. Kerron siitä pari sanaa lisää ja muutenkin kehitän siellä näitä digitaaliseen turvallisuuteen liittyviä asioita. Ja miksi tämä turvallisuus on nyt entistä tärkeämpää? Suomi on maailman johtavia digimaita, valtioita, kansakuntia yhteiskuntia. Ja nimenomaan se, että meillä on loistavia mahdollisuuksia tulossa 20-luvulla. Mä oon nörtti, seuraan teknologiaa, käytän sitä itse paljon, innostun siitä. Mahdollisuudet on huikeat, mutta toisaalta samalla lailla meillä tulee koko ajan uudenlaisia uhkia. Jos nyt 2010-lukua voisi sanoa, että tähän oli tämmöinen niin vuosikymmenen. Eli lähdettiin digitalisoimaan prosesseja, käyttämään uutta tekniikkaa. Kymmenen vuoden päästä me arvoidaan, että miten nämä uudet teknologiat ovat oikeasti sitten jalkautuneet. Tuossa on näitä hypetermejä, jotka taas kymmenen vuoden päästä ei ne ole enää silloin hypeää. Ne on silloin konkretiaa. Silloin me mietitään ehkä, mitä 30-luku nanokvanttiaikakausi tuo mukanaan. Silloin puhutaan 6Gstä, se on tulossa. Toisaalta me hyvä digi, Tämä paikallolijat, te, me, me edustetaan tämmöistä hyvä puolta. Tuolla on olemassa käänteinen paha digi, tai tämmöinen dark web, jotka siis osaa hyödyntää tätä teknologian mahdollisuuksia vähintään yhtä hyvin kuin me. Me ollaan tavallaan pikkusen aina jäljessä heitä, ja nyt tarkoituksena onkin nimenomaan se, että se kuilu ei saa ainakaan tästä yhtään enempää kasvaa. Ja mikä meillä on loppujen lopuksi tämän digiturvatyön osalta yksi niitä tärkeimpiä asioita, on juuri se, että me säilytetään luottamus. Tämän turvallisuuden eri termit on välillä hyvinkin kompleksikkaita ja menee helposti sekaisin, mutta jos pitäisi yksi termi nostaa yli muiden, niin se on luottamus. Se on nimenomaan tämä luottamuksen säilyttäminen, on se viranomaisten elinkeinoelämän kaikkien toimintaan. Ja sitä me tällä jatkuvalla digiturvan kehittämisellä myös haluamme viedä eteenpäin. Ja meillä on nyt vuoden alusta alkaen entistä merkittävämpi rooli tämän kehittämisen osalta sen johdosta, että pitkään yli 20 vuotta valtiovarainministeriössä ollut vahti toimintaa, niin se siirrettiin DVV:n vastuulle tämän vuoden alusta. Nyt itse asiassa kaikilla teillä on jatkossa mahdollisuus osallistua tähän toimintaan ja lopuksi sanon pari sanaa siitä. No, miten me ollaan sitten tätä asiaa yhteistyössä viety eteenpäin? 2018 joulukuussa valtiovarainministeriö julkaisi vahtin valmistelemana tämmöisen julkisen hallinnon digitaalisen turvallisuuden kehittämisohjelman. Sen perusteella VRK vuosi sitten käynnisti siihen liittyvän judo-hankkeen, ja sitä kautta me ollaan nyt kahtena vuotena toteutettu taistoharjoituksia. 2018 pääpaino oli silloin aika uuden toukokuussa sovellettavaksi tulleen, voi sanoa, että GDPRn Jotkuthan lyhentää tämän Suomessa PRKLksi jostain syystä, tämän EUn yleisen tietosuoja-asetuksen soveltaminen. Se oli monelle aika uutta. Testattiin niitä prosesseja, joita tuohon liittyy. Ennen kaikkea viranomaisilmoituksia, riskien arviointia, jota tuo edellyttää. Toisaalta sitten todettiin, että no niin, tämä on hyvä malli, jatketaan tällä näin, ja me ollaan nyt sitouduttu toteuttamaan näitä vielä tänä ja ensi vuonna vähintäänkin. Nyt sitten vastaavasti viime syksynä huomattiin, että Suomessa on nyt tapahtunut uusi ilmiö. Meillä on tullut useita julkiseen hallintoon kohdistuneita onnistuneita kyberhyökkäyksiä. Lahti, Kokemäki, ehkä keskeisimpinä niiden opit. Ja ne me haluttiin tuoda käytäntöön ja ikään kuin mallinnettiin niitä menetelmiä, joita tietoverkkorikolliset ovat nyt sitten onnistuneesti Suomessa käyttäneet. Ja kannattaa aina muistaa se, että okei, muutama onnistunut hyökkäys, mutta sen takana on miljoonia, kymmeniä miljoonia torjuttuja hyökkäyksiä. Eli ei se, että muutama menee läpi, tarkoita sitä, että meillä on asiat pielessä, vaan tarkoittaa sitä, että meidän pitää yhä enemmän varautua siihen, että niitä onnistuneita hyökkäyksiä tulee tapahtumaan. Ja tuohon me tosiaan mallinnettiin malli siitä, että miten tämmöinen hyökkäys voi tapahtua erilaisine kiristämisuhkailuineen, palvelunestohyökkäyksineen ja niin edelleen. Ja onko meillä mahdollista katsoa tässä tuota videota? Eli... Saadaksi siitä liikkeelle, niin näette siitä, että mitä tässä sitten oikein tapahtuikaan aluksi. Hei! Muistatteko meidät? Meidän ryhmän nimi on Tietovuoto 321. Kostoksi perustajamme vangitsemisesta haluamme, että maksatte tilillemme yhden bitcoinin korvauksen viiden päivän kuluessa. Jos ette maksa rahojen määräpäivän mennessä, Tulemme hyökkäämään teidän järjestelmienne vastaan, ettekä mahda sille mitään. Mikäli suunnittelette sen ne poliisit tähän, tulette tuntemaan sen nahoissanne. Kuulette meistä pian. Nähdään. Eli tämä oli se asetelma, se, että miksi tämä tuli niin kuin ikään kuin uudelleen, niin tämä kyseinen pahis tosiaan silloin toissa vuonna yksin hyökkäsi meitä vastaan ja nyt hänellä olikin hänen possensa siinä mukana. Eli tästä lähdettiin liikkeelle ja tämän jälkeen sitten lähdettiin harjoittelemaan, mitä tuommoinen uhkaus edellyttää, miten siihen tulee varautua. Ja nimenomaan se oleellinen asia tässä on se, että me ei niinkään pystytä estämään, että onnistuuko nämä hyökkäykset. Niitä tulee jatkossa menemään enemmän läpi. Sen sijaan se, mihin me voidaan vaikuttaa, on se, että kuinka kauan kestää, että se toiminta saadaan palautettua normaali tilanteeseen. Ja Lahden opit, jotka viime kesänä tosiaan Lahdessa tapahtui, niitä on todella paljon. Meidän toimesta ollaan tuotu esille, Lahden kaupunki on tiedottanut siitä. Me annettiin Lahden kaupungille, kuten myös Kokemäelle, tämmöinen vahtitunnustus marraskuun vahtipäivässä. Kiitoksena siitä avoimuudesta, jolla he ovat näistä asioista kertoneet. Eli sieltä on saatu loistavia oppejaa. No, miten tämä taistoharjoitus onnistuu? Meillä on kaksi näkymää. Tilastotietona ekana yleensä tämä määrät, osallistujien organisaatioiden osalta lähes samat määrät kahtena vuotena. 235 julkisen hallinnon organisaatiota. Viime vuonna meillä oli vajaa 10 yritystä. Muun muassa muutama, voi sanoa, että niin ydinkriittinen huoltovarmuusyritys kuin Suomessa vaan voi olla, lähtivät myös tähän mukaan. Osallistuneita henkilöitä reilusti yli 2000 eri henkilöä henkilötyöpäivää käytetty lähes 20 henkilötyövuotta tähän näin, ja ulkopuolisia asiantuntijoita varsin vähän. Eli voisi sanoa, että tämä on nimenomaan hallinnon itse toteuttama harjoitus hyvin pitkälle omin resurssein. Ja, ja, se, mikä ehkä näistä on niin mielenkiintoisin lukema, Ops. käynnistätkö vielä F5 uudelleen? Mä onnistuin painamaan, kun luulin, että oli toinen tuttu tämmöinen ohjaani niin tota, Eskiä, laserpointeri nimittäin ei olekaan siinä. Ah, Okei, okay, eli me ollaan tässä, no niin selvä. No niin, eli päästään täältä näin. Niin, eli päästään siihen, että tuolla on tosiaan vajaa 2500 organisaatiota harjoitellut. Tämä ei tarkoita sitä, että meillä olisi nyt 4500 eri organisaatiota, vaan itse asiassa lähes samat organisaatiot on harjoitelleet nyt kahtena vuotena. Hyvänä puolena on se, että he ovat saavuttaneet tietyn tason, aika hyvän tason. Huono puoli on se, että meillä on siellä saman verran organisaatiota, jotka eivät ole harjoitelleet. Ja tarkoituksena on nyt sitten aktivoida ennen kaikkea heidät tässä seuraavina vuosina. No, miten sitten laadullisesti tämä onnistui? Varsinkin 2018 sekä VRK toiminnan keskiarvot, organisaation itselleen antama arviointi oli erinomaisen hyvällä tasolla. Meillä kaikessa meidän toiminnassa lähtökohta on asteikolla yhdestä 5 että vähintään neljä pitää saavuttaa. Se saavutettiin reilusti ja arvasimmekin, että viime vuoden osalta tapahtuu jonkin verran laskua, ei mitään merkittävää, mutta kuitenkin. Ja syy oli lähinnä se, että monelle se malli oli jo tuttu, se semmoinen uutuuden viehätys siitä oli sitten jo karannut. Ja tämän johdosta uh, voi sanoa näin, että kyllä me uskomme, että tämän ja muun palautteen perusteella niin ne organisaatiot, jotka on tässä ollut mukana, ovat merkittävästi pystyneet parantamaan sitä omaa kykyä selviytyä erilaisissa häiriötilanteissa. Ei tämä ole nyt pelkästään joku kyberhyökkäys. Meillä suurin ongelma tällä hetkellä on toimimaton ICT, eli on kyky toimia paremmin häiriötilanteissa. Se voidaan selkeästi tuolta osoittaa. No, nyt sitten tämä yhteistyö ja muu kokonaisuus, mikä tähän liittyy. Niin me ollaan nyt saatu luotua tästä loistava taistoverkosto. Siellä on se 260 plus organisaatiota, joista lähes kaikki, kolme neljäsosaa sanoi, että kun seuraava harjoitus tulee, niin he hyvin vakavissaan edelleen kuitenkin miettii, tultaisiko me kolmantenakin vuotena mukaan. No, käytännössä me ollaan todettu se, että nyt me tarvitaan erityyppisiä harjoituksia. Siellä on jo paljon kyvykkyyttä. Heille enää tämä sama malli ei toimi. Sen sijaan näille jo harjoitelleille, heille me tarjotaan tätä samaa mallia. Eli nyt me uudistetaan tämä taistokonsepti yhteistyössä asiakkaiden kanssa. Eli tulemme kutsumaan nimenomaan kokoon ryhmän, joka näitä tulevia taistoharjoituksia yhdessä paremmin valmistelee. Eli se on nyt yksi tapa kehittää tätä näin. Ja sitten toisaalta se isompi muutos tulee olemaan tämä aikaisemmin alussa mainitsemani vahti, asiantuntijatyö, siirtyminen DVVn vastuulle. Me käynnistettiin tänä vuonna, tällä viikolla kaksi erityyppistä nimemispyyntöä. Me ollaan kutsuttu DVVn ohella 27 muuta julkisen hallinnon organisaatiota valtiohallintoa, kuntia, sairaanhoitopiirejä, yliopistosta, elinkeinoelämästä, edustajia, vahtijohtoryhmään, joka on näiden keskeisten julkisen hallinnon toimijoiden, operatiivisten keskusvirastojen toimijoiden johtoryhmää. Siellä me kehitetään yhteistyössä, koordinoidaan tätä työtä. No pelkkä johtoryhmä ei riitä, se tarvitsee tuekseen vahvan verkoston, ja nyt me ollaan myös laitettu liikkeelle tämmöinen asiantuntijaryhmä, nimämispyyntö, jossa kuka tahansa organisaatio voi Totta kai se asiantuntija oman esimiehensä luvalla saada luvan osallistua tähän vahti asiantuntijaverkostotyöhön. Ja se minimipanos, mitä me nyt ollaan laskettu tarvitaan, on se, että kun meillä joka kuukausi käytännössä yhtenä toista kuukautena tulee tämmöinen kuukausiinfo, tunti puolitoista, nettilähetys, jossa kerrotaan tärkeistä ajankohtaisista asioista, niin se vie noin kaksi henkilötyöpäivää vuodessa. Se on se minimipanos, silloin on tämmöinen vahti seuraaja, vastaavasti sitten, jos haluaa tulla asiantuntijatyöhön mukaan, osallistua meidän työpajaan, osallistua kehittämiseen, tulla mukaan näihin hankkeisiin, niin silloin se työpanos on suurempi. Eli tällä me nyt luodaan todella kattava laaja yhteistyötoimintamalli vahti jonka avulla sitten yhdessä kehitetään tätä digiturvallisuutta eteenpäin. Koska tuossa eilen, kun muistutin ja mainostin vielä tästä tilaisuudesta, niin totesin, että meillä nimenomaan yhteistyö on meidän kansallinen suurin voimavaraa, ja sitä me halutaan tässä nyt sitten erikseen vielä kehittää. Ja ne, jotka sitten tähän tilaisuuteen tai tähän vahtitoimintaan tulee mukaan, niin meillä on 18.3. off tilaisuus jossa me vasta yhdessä sovitaan, mietitään, mitkä on ne kehittämisalueet, joihin halutaan lyhyellä tähtäimellä ratkaisuja, vastauksia, toisaalta vähän pitemmällä tähtäimellä niitä asioita, joita me ei pystytä nyt muutamassa kuukaudessa ratkomaan. Eli me mennään enemmän tämmöiseen ratkaisukeskeiseen yhteistyöverkostomalliin. Ja yhteenvetona voisi tästä niin kuin koko oikeastaan taistokokonaisuudesta sanoa, muusta toiminnasta, klassinen kuuluisa sanonta, harjoitus tekee mestareita. Ja tosiaan toivottavasti kaikki organisaatiot harjoittelee, koska tämä on osoittautunut todellakin, voi sanoa, että menestykseksi. Kiitos. Kiitos. Voin käyttää tätä kysymiseen. Muistutan vielä, että jos haluatte kysyä, niin toki paikan päällä voi voi kysyä ihan huutelemalla, mutta sitten tuolla Mentin kautta pystyy anonyymisti kysymään ja myös sieltä striimin välityksellä, mutta kysymyksiä olemme saaneet. Ja eka kysymys, joka jäi mun mieltä askarruttamaan, niin käsi ylös, kuinka moni muistaa, mitä Lahdessa on tapahtunut? Kerrotko meille lopuille kymmenille, mitä Lahdessa on tapahtunut? Lahdessa käynnistyi 12 kesäkuuta viime kesänä kyberhyökkäys, joka lamaannutti Lahden kaupungin toimintaa todella tehokkaasti. Käytännössä he vieläkin vielä niitä viimeisiä jäänteitä siivoavat sieltä. Tällä hetkellä tämän onnistuneen kyberhyökkäyksen lasku on heille ollut välittöminä kustannuksena noin miljoona euroa siis miljoona euroa, kun he ovat joutuneet ostamaan ulkopuolisia asiantuntijoita putsaamaan verkkoja, palvelimia, työasemia, välittömät, välilliset kustannukset, voitte kuvitella kuinka monta miljoonaa se on enemmän. Eli tämmöinen todella laajavaikutteinen kaupungin pysäyttänyt onnistunut kyberhyökkäys. Ja nyt jos joku miettii, että voiko meille tapahtua samanlainen, niin tietäen meidän suomalaisen organisaatioiden tason, se ei ole siis huono, niin voi tapahtua. Meillä ei ole kovinkaan monta organisaatiota ole, joka olisi pystynyt tuommoisen tavallaan välttämään. Miten se sitten käytännössä tapahtui? Mikä oli se heikko lenkki, mistä se lähti liikkeelle? No tästä, tähän tässä onkin, että jos helposti voisi sanoa suoraan, niin silloin me kaikille ohjeistettaisiin, että ei näin. Käytännössä niin todella todennäköisesti, ei nyt välttämättä Lahden tapaus, vaan nämä muutkin onnistuneet, niin on seurausta siitä, että käyttäjät ovat todennäköisesti napauttaneet jotain sellaista, mitä ei olisi pitänyt kannattanut napauttaa. Eli mä en itse tykkää siitä, että me käyttäjät ollaan se heikoin lenkki, mutta kyllä se edelleen monessa paikassa tuntuu olevan se, että me toimitaan tavallaan riskialttiisti, ei toimita niiden ohjeiden mukaan. Eli ohjeita noudattamalla todennäköisesti monia tämmöisiä jatkossakin vältetään. Eli sähköpostin liitetiedosto on ehkä napautettu auki. Sitten mentissä kysyttiin tästä tota, konseptista, että kerroit, miten sitä on tehty, mutta jos mennään vaikka ensin tuohon taiston konseptiin, niin, niin mitä ihan konkreettisesti käytännön tasolla, niin mitä siellä taistossa tehdään, jos siihen osallistuu? Taistoharjoituksessa tosiaan, kun tänä vuonna mallia uudistetaan, niin tullaan toimimaan niin, että organisaatio ilmoittautuu harjoitukseen, sen jälkeen saa ensimmäisiä esitehtäviä, joiden avulla varmistetaan sitä olemassa olevaa kyvykkyyttä toimia erityyppisissä häiriö muissa tilanteissa ja nyt sitten sen jälkeen, kun tämä kyvykkyys on saavutettu, niin sitten loppuvuodesta, meillä on nyt lokamarraskuun on todennäköisesti taas se harjoituskuukausi, silloin on yksi tämmöinen koko päivän harjoitus, jossa sitten organisaation sisäisesti harjoitellaan näitä prosesseja ja toimintamalleja. Ja tosiaan tänä vuonna me uudistetaan tätä näin, että, niin, että tähän tulee ihan uudenlaisia elementtejä. Toisaalta todennäköisesti enemmän näitä yhteistyötä muiden kanssa, koska nyt tämä on ollut aika organisaatiolähtöistä, eli organisaation itse siellä näitä. Nyt me haetaan eri malleja, että me saataisiin siihen enemmän myös vuorovaikutusta muihin toimijoihin. Ja toisaalta meidän kunnianhimoisin hanke on toteuttaa tämmöinen kuin taistomaatti, Taistomaatis tulee heti meille joku robotti, eikö niin? Tulehan. Tulihan mieleen, että taistomaatti, että se on joku automaatio. No se on automatisoitu taistoharjoitus. Eli nyt kun meillä oli viime syksynä loistava harjoitusmalli, niin nyt me ollaan luomassa siitä, voi sanoa, että digitalisoitua taistoa, D-taisto. Eli se on harjoitus, jonka organisaatio voi käynnistää halutessaan, ja se etenee sen harjoitusorganisaation oman aikataulun mukaisesti. Kun on tehty tietyt tehtävät, päästään seuraavaan vaiheeseen ja seuraavaan vaiheeseen. Ja tällä me mahdollistetaan se, että kuka tahansa, milloin tahansa, voisi käynnistää näitä harjoituksia? Eli tämä taistorobotti lähettää sitten simuloituja uhkia. Kö? Kyllä. Eli simuloituja uhkia organisaatiolle ja niihin sitten simuloidusti vastataan. Kuka voi osallistua ja kuka sieltä yksittäisestä organisaatiosta voi osallistua harjoitukseen? Nyt tosiaan viime taistossa tuli jo mukaan keskeisiä yrityksiä tähän toimintaan, ja varsinkin kun me luodaan tämmöisiä automatisoituja harjoituksia, niin tarkoitus on julkaista tämä koko yhteiskunnan käyttöön, myös yritykset pystyisivät näihin osallistumaan. Samoin ne yritykset voi osallistua taistoon, jotka tuottaa, osallistuu yhteiskunnalle tuotettavien palveluiden toimintaan, koska on selvää, että jos joku yritys tuottaa meille palvelua julkisen hallintoon, niin jos me voidaan sparrata heitä toimimaan paremmin, niin ilman muuta heidän kannattaa taistoon osallistua. Ja siellä organisaatiotasolla niin se on joku näistä digiturvan vastuuhenkilöistä, eli digiturvan kuuluu siis riskienhallinta, toiminnan jatkuvuus, varautuminen, kolmantena asiana perinteinen tietoturvallisuus, neljäntenä kyberturvallisuus ja viidentenä tietosuoja. Eli joku näistä tämän puolen asiantuntijoista kiinnostuu ja huomaa, että nyt me tarvitaan harjoittelua, niin he ovat yleensä olleet ne, jotka vievät tätä asiaa sitten eteenpäin johtoon. Kiitos. Onko sitten yleisöllä löytyykö kysymyksiä, juolahtaako mieleen. Ei juolahtele tällä hetkellä, joten kiitämme Kimmoa. Kiitos paljon. Kiitos ja jatketaan eteenpäin. Kiitos Kimmo minunkin puolestani. Kiitän. Niin tosiaan tässä kaksi ensimmäistä puheenvuoroa digituesta ja sitten digiturvallisuudesta ja nyt siirrytään sitten asiakaslähtöisyyteen. Toi suomidiki.fi verkkosaitti on, sieltä ja on rakennettu eri teemojen ympärille. Ja nämä kaikki puheenvuorot, mistä tänään kuullaan tota asiaa, niin niitä, niitä, teemoja sivustolla käsitellään. Mutta näin, päästään eteenpäin. Ää, Terhi Korhonen, lämpimästi tervetuloa Ää, tota, kertomaan meille, miten tulee siinä on sulle toi pointteri, niin pääset vaihtamaan dioja. Kyllä, ja, ja jos kysymyksiä nousee esille, niin tosiaan menti.com ja sinne kun laittaa ton koodin, niin pääsee näkemään, mitä muut on kysyneet ja sitten pääsee esittämään sen oman kysymyksen. Mutta ole hyvä, Teri. Eli tervehdys kaikille. Mä tulin kertomaan, kuinka Ruokaviraston projektissa tämä asiakasymmärrys toimi kehitystyölle pohjana ja auttoi virastoa priorisoimaan sitten niitä niitä digihankkeita, mitä siellä kannattaa edistää, mitkä palvelee parhaiten niitä käyttäjiä. Ja mä oon tosiaan palvelumuotoilijana Digi- ja väestötietovirastossa. Ja tässä lähdettiin liikkeelle Ruokaviraston kanssa siitä tavoitteesta, että meillä on päämääränä tyytyväinen asiakas. Ja oli tavoitteena tunnistaa ne asiakkaiden ja työntekijöiden tarpeet. Ja me lähdettiin liikkeelle perunan kautta ja erityisesti haastateltiin noita siemenperunan viljelijöitä, koska ne on paljon tekemisissä ruokaviraston kanssa ympäri vuoden ja siellä on paljon lakisääteisiä tarkastuksia ja tota, silloin se yhteistyö on tosi tiivistä ja siellä pyörii isot paperimäärät. Ja vaikka tässä alun tavoitteenakin oli jo vähän katsoa niitä sähköisen asioinnin tarpeita, niin kuitenkin kun lähdettiin tekemään haastatteluja sekä viljelijöille ja työntekijöille ja asiantuntijoille, niin lähdettiin katsomaan laajemmin sitä asiakaskokemusta. Totta kai se sähköinen asiointi on, on osa sitä, mutta että lähdettiin katsoa, että mille se yhteistyö sieltä perunapellon laidalta sitten näyttää ruokaviraston suuntaan. Ja tässä hieman, hieman lukuja siitä, minkä verran haastateltiin. Peruna-ala on keskittynyt pitkälti Suomessa, tai tämä siemenperunan tuotanto Tyrnävälle. Suomi on hyvä, hyvä maa viljellä siemenperunaa, koska me ollaan täällä Lahden takana, niin me ollaan turvassa vähän sitten niiltä taudeilta, mitkä helpommin leviää, leviää tuolla Euroopassa. Vähitellen mäkin alan jakaa tätä peruna faktaa, koska mä, mä opin tässä vuoden, vuoden aikana yllättävän paljon, paljon perunasta. Mutta haastateltiin kahdeksan tarkastajaa, osa oli ruokaviraston tarkastajia ja sitten osa ulkoisia. Ja nämä ulkoiset tarkastajat on myös aika iso kulu ruokavirastolla, eli sen takia kiinnitettiin heidänkin työhön, työhön huomiota. Sitten haastateltiin viljelijöitä ja peruna yritysten työntekijöitä, joista osa oli viljelijöitä myös itse. Ja sitten asiantuntijoita, yhdeksän kappaletta Perunan tutkimuslaitokselta, Lukelta ja Ruokavirastosta. Siellä oli myös, myös tota, työntekijöitä. Täältä muutamia kuvia vierailtiin Kauhajoella, jossa tarkastajia ö, koulutettiin ja siinä samalla ihan havaintojen, haastattelujen ja tuhansien kysymysten kautta tarkasteltiin sitä, että tunnisteta mitä kaivataan tai mitkä, mitkä sitä prosessia. Ja sitten oltiin Tyrnävällä, joka on tämä perunakeskittymä Oulun kupeessa. Ja sitten kun ne perunat syksyllä lähtee Ruokaviraston Loimaan toimipisteelle tarkastukseen, niin ja siellä on virus, virustarkastukset, niin sitten myös sitä prosessia seurattiin loimalla. Ja asiakasymmärrystä kerätessä se ei ole toiveiden automaatti, vaikka samalla tietysti niin kuin Siinä viestitään, että organisaatio haluaa kuulla, kuulla asiakkaitaan ja mi, mille se palvelu vaikuttaa. Samalla he altistuu vähän sille, että sieltä ei välttämättä tule pelkästään positiivista palautetta. Aika hyvin ruokavirastossa tunnetaan asiakkaat, ei sieltä suuria yllätyksiä tullut, mutta se on aina helpompi, kun, kun ulkopuolinen ihminen tulee kertomaan ne havainnot, ja sitten kun ihmisiä on haastateltu ja tällaiset sitaatit toimii hyvin, sen tukena, että missä tilanteissa ne ongelmat korostuu ja minkälaisia konkreettisia haasteita se sille, sille asiakkaalle, vaikka se sähköisen asioinnin puute sitten aiheuttaa. Ja sitten kun siellä kuuluu se viljelijän ääni, niin se tuo myös sitten aika paljon vakuuttavuutta sille. Ja myös sitten se, ei ole jää kenenkään yksittäisen työntekijän toistettavaksi siellä organisaatiossa, että tämä on ongelma, koska usein ajat, sitten se on helpompi, että se on yhteisesti ääneen todettu haaste. Mutta haastatteluista aika äkkiä alkoi nousta semmoiset yhtenevät teemat, mitkä, mitkä on ne kipukohdat. olisihan se hyvä, ettei niitä paperöitä, joita tuskin kukaan koskaan lukee, tarvitsisi kansioista kaivella. Vipu on kanava kaikkien välillä. Jos kaikki tieto olisi sähköisenä, olisi se myös koko ajan saatavilla. Tässä esim. näkyy se, että perunatilat ja sitten nämä viljelijöiden koti ei sijaitse välttämättä vierekkäin, koska nykyään viljellään isompia alueita, niin sitten ne vuokrapellot esimerkiksi saattaa olla hyvin kaukanakin ja sitten taas se arkisto, arkisto löytyy sitten sieltä kotoa. Ruokaviraston tulisi vahvemmin viestiä, mitä riskejä ulkomaisen ja sertifioimattoman siemenen käytössä on. Tuntuu olevan olematonta se kommunikaatio siellä ruokavirastossa niillä keskenään. Ja sieltä kiteytyi kolme kehittämisehdotusta. No se sähköinen asiointi, se sai liha-aluiden päälle sen, sen myötä, että mitä siinä oli pohdittu. Sieltä alkoi nousta nousta esille niitä asioita, mitä kaivattiin ja olisihan se hyvä, jos tiedot olisi aina saatavilla myös pellon laidalla. Ja usein sellaiset, että tiedetään missä prosessi menee, vaikka joku tarkastusprosessi, niin se on hyvin oleellista. Ei se vä välttämättä kuinka nopeasti se tapahtuu, vaan se, että se, ne odotukset viljelijällä on sen tapahtuvan toimenpiteen suhteen realistiset. Ja sitten sieltä nousi myös esille se toive, että ei rakenneta uutta palvelua, vaan pyrittäisiin pyrittäisi niiden olemassa olevien yhteyteen rakentaa ne muut palvelut. Ja siellä mainittiin toistuvasti se vipupalvelu, minkä avulla sitten viljelijät ö, hakee EU-tukia. Toisena kantavana teemana nousi viestintä. Tarvitaan voimavaroja yhteiseen tiedotukseen viljelijälähtöisemmin. Ruokavirastolta peräänkuulutettiin sellaista viestintää, joka olisi viljelijälähtöisempää, ja pyydettiin sekä tarkastajien että viljelijöiden puolelta terottamaan sitä roolia, koska näiden yritysten on vaikea puhua vaikka siitä, että älkää hankkiko harmaata, sertifioimatonta, halpaa siemenperunaa Euroopasta, vaan hankkikaa sitä Suomesta, niin vaikka siinä on ihan aidot riskit, että tänne kantautuu tauteja, niin tietysti kun se tulee sen yrityksen näkökulmasta, niin sitä saatetaan pitää hieman ö, myös kaupallisena kikkana, mutta sitä perään kuulutettiin, että ruokavirasto sitten tässä viranomaisroolissaan tiedottaisi niistä taudeista ja niihin riittyvistä riskeistä sekä niistä rahallisista ö, menetyksistä, mitä siitä seuraa, jos tilalle tulee sitten tauti, niin se torjunta tulee, tulee kalliiksi ja ne tappiot on isoja. Ja sitten kolmantena teemana sieltä nousi nämä sisäiset prosessit. Ruokavirastohan on uusi organisaatio ja koettiin, että sieltä tieto ei kulje eri osastojen välillä ja ehkä puuttu niin kuin yhteinen päämäärä ö, siinä toiminnassa. Ja tämä osoitti hyvin sen, miten se sitten näyttäytyy myös ulkopuoliselle. Ja se ei tietysti ole, ole kenenkään organisaation etu, että että myös niin kuin ulkopuolella nähdään se, että se toiminta ei ole yhteneväistä. Mutta tämmöinen asiakasymmärrys siinä, että lopulta päädyttiin kehittää tuota sähköistä asiointia, mutta että se asiakasymmärrys toimi, toimi sen päätöksenteon tukena sitaattien ja noiden niin kuin esimerkkien. Siellä oli paljon kuvallisia esimerkkejä siitä, vaikka mitä tällä hetkellä on mobiiliasiointitarkastaja ja ulkoisen tarkastaja ja ruokaviraston välillä. Se oli sitä, että tarkastaja täyttää varastolla pitkiä numerosarjoja paperille, ottaa siitä kuvan ja lähettää WhatsAppissa ruokavirastoon. Jos se ruokaviraston tarkastaja sitten ne pitkät numerosarjat naputtelee sinne järjestelmään. Tämä ei ihan vielä ole sähköistä, sähköistä asiointia ja aika paljon päällekkäistä työtä. Ja sitä sitten se herätti tuolla niin myös niitä päätöksentekijöitä siihen, että miten, miten taka-alalla tämä perunan osalta se sähköinen asiointi on. Ja samalla sitten, kun niitä kehityskohteita on paljon ja sitä korjausvelkaa on, niin pystytään näkemään, mitkä on sen asiakkaan kannalta ne oleellisemmat, mitä kautta lähdetään kehittämään. Tällä hetkellä on tulossa kuvaus siitä viljelijän sähköisen asioinnin kanavista, mitä se käyttää muuten, ja sitten palvelupolku sen tarkastusten ja pöytäkirjojen suhteen. Siellä tosiaan liikkuu valtava määrä paperisia pöytäkirjoja, joita tulee sitten postissa pitkin vuotta ja joita odotellaan. Ja sitten on priorisoitu niitä tarpeita ja annettu ratkaisuehdotuksia ja keskusteltu arkkitehtien kanssa, että mitkä on, on yksinkertaista toteuttaa. Ja luodaan tämmöinen konseptitarina, millä kuvataan sitten sitten sitä onnistunutta kokemusta, kuinka esimerkiksi tulee tämmöinen perunaankeroinen, joka tällä hetkellä se monimutkaisen prosessin ja karttojen ja papereiden kautta, joilla sitä tarkastetaan, niin siinä voi jäädä, jäädä tärkeitä tota, lupahakemuksia tekemättä, jolloin se siemenperuna joudutaan myymään ruokaperunana ja se on iso, iso kustannus sitten tälle viljelijälle, niin kuvataan, kuinka se sitten onnistuneesti tämän sähköisen palvelun avulla tapahtuu. Nyt hyppäsi jo liian pitkälle. Kiitoksia. Kiitos mielenkiintoisesta perunapuheen vuorosta. Perunasta on aina hyvä puhua, koska peruna on hyvä makuusta, erityisesti varhaisperuna ei varsinaisesti perunaiheisiin kysymyksiä tullut, <laughs> vaikka toisaalta päititkin olevas osittainen peruna-asiantuntija jo, mutta tota, osallistamista ja loppukäyttäjistä, niin pystyisikö jotenkin vielä tiivistää sen, että minkä takia se on tärkeää, että niitä loppukäyttäjiä tai asiakkaita osallistetaan siihen palvelun kehittämiseen? No tässä varmaan tuli jo, tuli jo hyviä esimerkkejä siitä, eli se, että, Nähdään ne todelliset tarpeet ja sitten pystytään vähän, niin kuin kaikkia ei pystytä kuitenkaan kehittämään, niin pystytään määrittämään se, että mistä kannattaa lähteä suhteessa tietysti niin kuin, uh, niihin mahdollisuuksiin, mitä on. Mutta että jos joudutaan tekemään valintoja, niin on tärkeää valita sitten niitä, millä on isoin vaikuttavuus niihin käyttäjiin. Ja samalla sitten, kun siellä keskustelee niistä ja alkaa niin kuin muodostua kuva niistä palveluista, mitä tota, vaikka viljelijät käyttää, niin sitten muodostuu sellainen isompi kuva, miten pystyttäisiin sitten kehittämään samalla niin, että se hyödyttäisi muitakin käyttäjiä, että ei, ei kehitetä vaan sen oman osaston sisällä niitä omia palveluita, koska viljelijä ei välttämättä ajattele, että se käyttää nyt tämän siemenosaston palvelua, vaan isommin se tekee sen työtään, niin siinä hahmottuu sen käyttäjän näkökulmasta ne tarpeet. No, tässä nyt oli esimerkillisesti tehty tätä loppukäyttäjien kuulemista tässä kehittämisessä, mutta miten jos ajatellaan vaikka jotain minkä tahansa digitaalisen tai epädigitaalisen analogisen palvelun kehittäjää jossain vaikka kunnassa tai, tai jossain organisaatiossa, jos hän on sen palvelun kehittämisen kanssa yksin, niin miten hän pystyisi omassa työssään kuulemaan niitä asiakkaita ja ottamaan niitä tarpeita huomioon sen palvelun kehittämisessä? No aika hyvinhän yleensä aina palvelun kehittäjät, heillä on niin kuin käsitys niistä niistä asiakkaista, mutta ihan tässäkin on jalkauduttu ja kysytty. Että se, on, se on hyvin yksinkertainen vaan niin kuin, ö, kysyä, että mitkä on sun haasteet ja mist, miten, niin kuin, miten se päivä muodostuu, mistä asioista se koostuu. Eli jalkautumalla ihan sinne. Ja sitten on hyvä vähän peilata juuri, tai on tärkeää peilata välillä sitä, sitä, että jos tulee ajatuksia, että mi miten se otetaan sitten vastaan siellä käyttäjien joukossa. On se tärkeä tuntea, tuntea ne oman palvelun kohderyhmä. Kiitos paljon, Terhi. Ellei yleisöstä tule vielä kysymystä. Ai nyt, nyt tulee. No nyt niin. Minä, minä vien. Loistavaa meidän yleisö on hereillä. Jos esittelet itsesi vielä. Hei, Tommi Hatinen Digi- ja väestötietovirastosta digituki tota, Toi Kohderyhmän tai asiakkaan mukaan ottaminen on hyvin tärkeää myös, esimerkiksi jos ajatellaan vaikka digitukipalveluita. Ja tämmöisessä siemenperuna-projektissa varmaan ne on helppo löytää ne loppukäyttäjät, koska he kytkeytyvät siihen viranomaisten ekosysteemi jotenkin, että heidän on pakko olla toi tekemisessä viranomaisten kanssa, jotta he pystyvät sitä tekemään. Mutta olisiko sinun niinku näkökulmaa siihen, että miten sitten, jos se asiakasryhmä on jotenkin vaikeammin tavoitettavissa, vaikka syrjäytymisvaarassa olevat ihmiset, niin miten sitten tota, saadaan tarpeeksi tämä asiakaskokemusta siihen kehittämisprosessiin? No, syrjäytymisvaarassa olevat ihmiset on ehkä juuri se haaste, koska se määritelmä onkin juuri siinä, että he, on, he ei ole useinkaan minkään viranomaispalveluiden niin piirissä ja se on, se on, se on toki jo niin äärilaitaisesti haastava, mutta sitten joutuu ottamaan, niin pohtimaan sitä, että, että, mitkä on ne, ne tota, kun kenenkään kotiin ei voi ihan jalkautua eikä näin, mutta sitten miettiä niitä, niitä sidosryhmiä, mitkä siinä olisi vaikka vaikka sosiaali, sosiaalipuolelta, niin jos sitten sieltä kautta saa osallistuttua. Ehkä niin pyrkiä asettumaan sen ihmisen asemaan ja pohtia, että mitä palveluita hän kautta käyttää. Ja kuitenkin sosiaalialalla on sitten taas asiakkaisiinsa lopulta aika hyvät verkostot. Kiitos. Ja sieltä. Katja Koskinen Vimanasta tosi mielenkiintoinen ja hauska keissi. Ja minua oikeastaan kiinnostaa se, että kuinka pitkä tämä kehittämisprosessi oli siitä, kun te aloititte yhteistyön ruokaviraston kanssa ja että päästiin noihin lopputuloksiin. Joo, tässä lähdettiin viime kesäkuussa virittelemään tätä yhteistyötä. Ja sitten kuten kesäisistä kuvista näkyy, niin silloin helteisimmässä heinäkuussa oltiin siellä pellolla ja Nyt syksyn mittaan on tehty haastatteluja, mutta tämä on, on edennyt ehkä poikkeuksellisen vähän hitaalla aikataululla sillä, että tälle projektille ei ole ollut, sille kehittämiselle ei ollut rahoitusta, ja tää, myös tämä tota, asiakasymmärrys toimii sen rahoituksen hakemisen tukena, joten sillä tavalla tämä on, on edennyt nyt hitaammin, että aletaan olla tässä helmikuussa valmista, että suhteessa tämän projektin laajuuteen, niin Tämä varmaan olisi, olisi pystytty puristamaan sitten nopeammallakin aikataululla. Mutta toki tietysti, kun tässä on haluttu seurata eri vaiheita vuotta, niin sitten myös se on ollut ihan hyödyllistä, hyödyllistä olla mukana sitten, niin kuin vaikka näissä talven tarkastuksissa. Kiitos paljon. Kiitos Terhi. Mä nostan vielä, kun mentiin ehti tulla vielä muutama uusi kysymys, no niin. Niin, niin muutama lyhyt kysymys vaan. Kuinka paljon näitä haastattelijoita oli kentällä, eli, eli, kuin moni teki tätä prosessia? Meitä oli alkuun kaksi, ja sitten tämän työntekijävaihdosten myötä niin loppuprojektin mä olen vetänyt yksin, mutta usein, usein niin palvelumuotoiluprojekteissa pyritään tekemään työparina, ja se on ihan hyväkin, kun lähdetään pallottelemaan, niin jos on useampia, pystytä haastattelemaan isompi määrä. Ja samalla sitten niin kun sen keskustelun kautta usein sieltä alkaa niin kun löytyä ne, ne yhteiset tai ne niin esiin nousevat teemat vielä vahvemmin, eikä sitten pääse se oma mielipide, jos alkaa, alkaa tulla, niin sen pystyy hyvin keskustelun kautta sitten, niin kun vielä, vielä tekee, niin kun tavallaan pyöristämään sen niin lopputuloksen. Sitten viimeinen kysymys, ennen kuin mennään tauolle, niin, niin please kerro meille, että mikä on ankeroinen? Okei, okay, nyt öö, mä heitin sen tällä hienosti, mutta se on tällainen öö, peruna, perunatauti, joka tarttuu helposti. Ja se on oltava niin kuin siinä pellolla se öö, ankeroismääritys tehty. Ja sitten siin, siin, ennen kuin kun se on tehty, niin sit seuraavan kerran kun se viljelee perunaa, niin se pitää uudestaan. Mutta että perunatauti. Kiitos. Täydellinen vastaus. Mä vähän tätä mun perunnatietymystä. Markkinointia. <tri> niin. Me voidaan kaikki hyödyntää tätä Trivial Pursuitissa tai joissain muissa käyttötarkoituksissa, mutta kiitos paljon. Seuraavana vuorossa on tauko ja toisin kuin tuossa kerrotaan, niin ei me nyt ihan noin löysästi ajateltu taukoa venyttää. Pidetään kvartin mittainen tauko Saatiin tuossa tauolla erittäin hyvä kysymys, ja tässä kun siirrytte takaisin paikoille, niin tota, täällä on muuten eturivissä on tyhjiä paikkoja, ää, jos tuntuu äsken, että ei ihan nä näkynyt to tota, takalta tai sieltä sohva-alueelta, niin tänne, tänne ää, koville penkeille mahtuu myös hyvin. Mutta totta tosiaan se kysymys, mikä saatiin, niin oli aika relevantti, Kysymys kuuluu, että mikä on Suomi-digi ja mitä se tarjoaa? Miksi minun pitäisi hyödyntää Suomidigiä? Ja nyt ne vastaan. Ja nyt ne vastataan. Tosiaan Suomidigissä on kaksi puolta. Me ollaan nyt tämä ensimmäinen osio käytetty yhteisöihin ää, tota, ja siihen yhteisön voimaan. Ja toinen tämä loppupäivä tai aamupäivä käytetään sitten tietoon se yhteisön rooli tämän palvelun kehittämisessä on ollut aivan järjettömän suuri, koska se, mikä Suomi Digi on, niin tulee siitä, että kaikki se tieto, mihin palvelu perustuu, se palvelulupaus, koko konsepti on se tarve, mikä ollaan tunnistettu julkiselta sektorilta. Eli kun palvelu ollaan kehitetty parin vuoden ajan, ollaan tehty todella paljon haastatteluita ja työpajoja ja ää, mitä, mitä liet tiedon tiedonkeruuta siihen, että miten on ne haasteet, minkälaisten asioiden parissa ää, erilaisissa ro rooleissa toimivat julkisen sektorin kehittäjät on. Niin, mikä on se apu, mitä eri organisaatioissa tarvitaan, jotta niitä julkisia palveluita pystytään kehittämään entistä asiakaslähtöisemmiksi, entistä yhteen toimivammiksi, entistä sujuvammiksi, jotta me pystytään yhdessä rakentamaan sitä sujuvampaa Suomea. Sen takia me ollaan tavattu eri organisaatioita, mutta ei ainoastaan niin, että, että me mennään paikalle ja no, kerro mitä tarvit, vaan myös niin, että et me on tultu paikalle ja autettu organisaatioita kohtaamaan toisiaan. Me on järjestetty esimerkiksi syysmyräkkä viime vuonna Lapissa, jonne tuli paljon paikallisia organisaatioita omine haasteineen ja sitten yhdessä mietittiin monialaisissa ryhmissä, että, et okei, että, et teillä on vaikka tämä kuitu kylässä ongelma, että, että miten voitaisiin siinä auttaa ja kuka olisi se taho, joka pystyisi siinä auttaa. Ja Hmm. Ja sit, mitä kaikki Sitten meillä on, on Digikompassi. Me viedään parin kahden kolmen tunnin ä, konseptoituja yhteiskehittämisen työpajoja. Meillä on sellainen muotoilupeli konsepti, mikä on tota, ä, puolitoista vuotta vanha. Se auttaa tota, organisaatiota ä, omien haasteidensa kanssa eteenpäin. Eli, Mietitään erilaisia muutosajureita, joita kohdistuu tai yksittäiseen tiimiin tai palveluun, ja mietitään, että miten näitä muutosajureita tai muutosvoimia voidaan lähteä sitten, äh, tota, hanskaamaan ja kehittää sitä kautta ennakoivaampaa palvelua ja verkostoa. Ja näin. Sen lisäksi meillä on valikoimassa Suomen digi-aamutapahtumat, jotka on käytännössä tämän tyyppisiä aamupalatilaisuuksia, joissa jossa aina keskitytään yhteen ajankohtaiseen teemaan. Kevällä meillä oli digipalvelulaista, tämän tyyppinen tapahtuma, ja sitten oli, syksyllä oli sosiaalihuollon digitalisaatiosta yksi tota, tota, ää, tota, ää, Suomi Digi tapahtuma Eli ollaan luotu tällaisia erilaisia konsepteja, joilla tuodaan ihmisiä yhteen ja sitä kautta tarjotaan meidän ammattitaitoja osaamista, ja osaamista, mutta toisaalta ää, lähdetään yhdessä ratkomaan haasteita. Se yhdessä tekeminen on meille. Tota, todella tärkeää ja siihen me lähdetään jatkossakin panostamaan. Kyllä, tärkeää on se, että, että me ei tehdä mitään yksin tai meiltä teille, vaan vaan se, että me kaikki tehdään yhdessä ja osallistutaan siihen tiedon jakamiseen ja tuottamiseen ja, ja oppien jakamiseen, niin kaikki yhdessä. Joo, tuohon tiedon jakamiseen vielä se, että totta kai meillä on släkkikäytössä käytössä, siellä voi sinne voi liittyä ja osallistua sitä kautta ä, yhteisöön. Ja sitten, mikä sosiaalisen median kanavista, Twitter on meille se ihan jokapäiväinen tota, ä, kanava, mitä hyödynnetään. Ja totta kai LinkedIn kanava, mihin, mihin jaetaan, jaetaan, tietoa ja näin. Mutta siitä tiedosta, josta me nyt ö, tässä osiossa puhutaan, niin näytetään vähän tämän Suomidigi-sivuston kautta, Eli luonnollisesti sivustolla on etusivu, mutta sitten meillä on koottu tämmösiä, tämmösiä, tänne tällaisia kehittämisesimerkkejä. Eli tarinoita, tietoa, opastavaa sisältöä eri organisaatioista. Miten digitalisaatio näkyy? Kuka sitä tekee? Minkä takia sitä tehdään? Onko sitten mitään hyötyä? Jos on hyötyä, niin kuka hyötyy? Ja ei ainoastaan kyse on digitaalisten palveluiden kehittämisestä ja tarinoista siihen liittyen, vaan myös muutoksista organisaatioissa, niin kuin esimerkiksi tämä Hamina, joka on uudistanut oman rakenteensa. Eli aina se muutos ei ole pelkästään digitaalinen, vaan lähes aina kyse on toimintatapojen muutoksesta, ja se on aika iso osa sitä asiaa. Kehittämisesimerkkien lisäksi me ollaan koottu tänne ohjeita ja tukea, eli tietoa lainsäädännöstä tietoa siitä, minkälaisia tukipalveluja on saatavilla, yhteisiä tukipalveluja, esimerkiksi suomi.fi-palveluita, mutta myös asiantuntijapalveluita, joista yksi esimerkki oli tänään, kun puhuttiin niistä perunaviljelijöistä, niin siihen tyyppisestä palvelumuotoilutuesta on kasattu tänne. Digituki esittelikin jo maineikkaasti näitä ryhmäasioita, eli tänne on koottu poikkisektoriallisia ryhmiä, joiden toimintaa edistetään tämän sivuston kautta, mutta on nostettu esille myös verkostoja, joiden toimintaan kuka tahansa voi osallistua. Verkostot on tällaisia, jotka toimii jollain muulla alustalla kuin täällä, eli tänne on ainoastaan mm. koottu yhteen, jotta on yksi paikka, mistä niitä voi löytää. Ja, ja tähän ennen kuin menet eteenpäin, niin tässä ryhmätoiminnallisuudessa, mistä oli myös digituen esimerkki, niin se on tällainen paikka, mikä luo mahdollisuuden siihen, että jos teet työtä poikkisektoriallisissa hankkeissa, tai haluat paikan tuoda omaa, tai sitä ryhmätyötä näkyvästi esille, niin tämä tää on paik niin kuin mahdollinen paikka sille. Täällä on, että, ää, tähän ensimmäiseen vaiheeseen ollaan saatu toi Aurora ain, ää, tota, ryhmätoiminnallisuus tai tieto ää, tuotua Suomenikin sivulle. Sitten on digituki ja sitten läheisen kuolema, joka on hyvä esimerkki tällaisesta todella verkostomaisesta ja monta eri toimijaa yhdistävästä työstä. Että siitä tota, korvan taakse ajatus, että jos työskentelet sellaisissa hankkeissa tai verkostoissa, jotka kaipaa paikkaa tuoda omaa työtänsä esille, niin laittakaa viestiin, niin tämä on, tämä on nopeasti ratkaistavissa. Lisäksi sivustolta löytyy blogeja, joita kuka tahansa pystyy kirjoittamaan, ja sen lisäksi tapahtumia pystyy luomaan. Ja nämä ovat niitä eri tapoja. Kun me ö, tavattiin digitaalisten palveluiden ja palveluiden, muidenkin palveluiden kehittäjiä, niin niitä tapoja, joihin me lopulta päädyttiin, kun me mietittiin, että miten me voitaisiin tiedon valossa kaikkein parhaiten näitä organisaatioita ja näitä yksittäisiä tekijöitä, niitä suunnittelijoita ja muita, niin miten me voitaisiin heitä parhaiten auttaa. Mutta tieto on tämän toisen jakson teema, ja tiedosta me ollaan tänään otettu tällainen. Ö, tiedon liikkumisen ja datan näkökulma. Ja seuraavat kolme puheenvuoroa liittyykin voimakkaasti näiden ympärille. Ensimmäisenä kuullaan Jarkko Lahtista ja yhteen toimivuudesta varhaiskasvatuksessa. Kiitos, kiitos. Hyvää aamupäivää kaikille. Tota, pyynnön tulla puhumaan tämmöisestä kuin yhteen toimivuus varhaiskasvatuksessa ja miten sitä edistetään. Ja tämä onkin aika jännä juttu, kun tota, varhaiskasvatus ei nyt varsinaisesti ole ehkä semmoinen digipalvelu. Ainakaan mun päässä siellä on paljon. Siellä on toki paljon digitalisaatiota tänä päivänä ja edist, sen edistämistä ja siihen liittyvää, mutta erittäin paljon sitä vuorovaikutusta lasten kanssa. Ehkä tämä alku on hyvä todeta, että vaikka ei olisi omia varhaiskasvatuksessa, niin pitäisi olla vähän kiinnostunut siitä, mitä lasten kanssa tehdään koska me kaikki ikäännytään, niin kuin täällä aikaisemmin sanottiin, että meidän väestökehitys on vähän nurinkulinen. Ja, ja, nämä tulevaisuuden ihmiset, jotka nyt siellä aikuisiksi kasvaa, niin aika moni heistä aloittaa sen kasvuuransa sieltä varhaiskasvatuksesta, eikä aivan yhdentekevää, mitä siellä tapahtuu. Et jos mä haluan ja jos mä joskus pääsen eläkkeelle, niin nämä lapset, jotka on nyt varhaiskasvatuksessa, todennäköisesti auttaa mua, jos mä tarvin apua. Tai mä ainakin toivon niin, että jotkut heistä ajautuu sinnekin alalle ja auttavat sitten meitä, jotka ollaan silloin ikääntyneitä. Ja täällä on sen verran että nuorta väkeä, että heidän pitäisi olla erityisen huolissaan, koska meidän lapset vähenee koko ajan ja meillä on entistä vähemmän niitä käsiä. Ja se, se digitalisaatio tietysti palvelee monia asioita, mutta, mutta tota, ei ihan kaikkia. No, <coughs> varhaiskasvatuksessa on sillä hankala tilanne, että siellä ollaan koko ajan vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa. Mutta sitten siihen sisältyy taustalla aika paljon asioita, joita me voidaan niinku hyödyntää tätä teknistyvää maailmaa ja se auttaa siinä työssä. Ja siellä on siis ne lapset itse, jotka siellä palvelussa päivittäin on. Siihen sisältyy paljon asioita, miten me, miten me niinku kasvatetaan lapsille niitä asioita, joita he tarvitsevat tulevaisuudessa, kun he työelämäänkin siirtyy. Eli millaisia niinku meidän palvelut on, millaista digitalisaatiota se tuottaa, niin miten me ohjataan me pieniä lapsia jo, jo tuossa vaiheessa käyttää. Aika monilla on tuttu, että että tota, meillä jo vauvaikäiset saattaa pädiä osata käyttää. Ja ne lukee lehteekin aika pitkälti näin, että katsoo, avaa sen lehden ja sormella liikuttaa, vaikka siinä lehdessä itse asiassa mikään liiku. Eli meillä on niin paljon asioita, mitä voidaan lasten kautta viestittää ja myös itse oppia ja sekä opettaa. No sitten siellä on tietysti vanhemmat ja työntekijät, jotka haluavat valtavasti, erityisesti vanhemmat haluavat valtavasti tietoa, mitä siellä tapahtuu, mitä mun lapsen kanssa tehdään, mitä me mitä voimme olla siinä arjessa mukana. Ja siihen liittyy sitten ehkä tämmöiset sähköiset palvelut, ja siihen me ollaan vielä aika, aika lapsen kengissä. Meillä on aika vähän semmoisia vuorovaikutteisia toimintamalleja, joita oikeasti voidaan hyödyntää siellä varhaiskasvatuksessa, niin ne työntekijät pystyvät niitä arjessa käyttämään, tai ne on osa sitä arkea. Ja sitten siitä taas välittyy jotakin sinne huoltajille ja vanhemmille. Ja sitten taas se kolmantena on se kunta ja palvelun toteuttaja, joka haluaa tietoa, että millaista se toiminta on. Eli, eli sitä arviointitietoa. Eli sille, sille niin tavallaan digitalisoidulle tiedolle, mitä siellä syntyy, niin on paljon käyttömahdollisuuksia käyttäjiä, Vaan ne käyttönäkökulmat ovat hyvin erilaisia. Ja, ja tässä ollaan niin kehittymässä, mutta me ollaan aika alkutekijöissä. Meillä on älyttömän paljon mahdollisuuksia, mutta meillä on ihan yhtä paljon pelkoja tämä tää toiminta-arena pienten lasten kanssa on haastava, koska on niinku innovaatioita, mutta sitten toisaalta käyttäjät ja toteuttajat, jotka niitä käyttää, niin pelkää pitää sitä uhkana. Ja tämmöinen digitalisaatio tai digiterminologia on vähän tämmöinen niinku peikko vielä monille. Ja, ja pohdi, jotkut pohtii sitä, että voiko siellä varhaiskasvatuksessa siis lasten arkeen ylipäätään tämmöisiä digilaatteita ottaa käyttöön, vaikka lähes kaikki meidän perheet niitä kotona käyttää. Ja se on niinku vielä keskustelua on vähän niinku tämmöistä haastavaa. No se, mitä me tarvitaan, niin ne, ne systeemit, mitä ikinä täällä niinku kehitetään, tän, on se sitten SuomiDigia tai joku muu taho, joka niitä kehittää. Jokuhan niitä väistämättä kehittää tulevaisuudessa. Niin mitä se vuorovaikutteisuus taataan niissä kaikissa niinku laitteissa ja miten niitä käytetään, mikä on käytettävyys ja miten me saadaan koko se porukka mukaan. Koska niitä käyttäjiä on siis lapset, työntekijät, vanhemmat ja sitten sitä tietoa janoo kaikki. Kaikki haluaa niinku tietää, miten se menee, miten meidän lapset kehittyy tai mitä siellä varhaiskasvatuksessa ylipäätään tapahtuu. No sitten siellä on tietysti se niinku ihan erillinen osa on sitä, että mitä lasten kanssa päivittäin tehdään. Se on niinku ihan oma juttunsa. Onko siinä jotain semmoista, mitä, mitä sinne voisi viedä sinne arkeen? kehittää muutakin kuin sitä, että on laite ja laitetta käytetään. Ja siinä laitteessa on erilaisia ohjelmia, pelejä tai miksi niitä halutaan kutsua ja lapsit toteuttaa itseensä käyttämällä niitä. Olisiko meillä kenties jotain muuta, millä me jo ohjattaisiin sitä toisenlaiseen tulevaisuuden kuvaista lasta. Me monet lapset ennen kouluikä on taitavia. Monilla saattaa, siis silloin kun mä oon joskus näitä seurannut, niin oli joskus kun mun lapset meni kouluun, niin kolmasluokkalaisena hankittiin eka kännykkä. Nyt vaikuttaa siltä, että monella 5-6-vuotiaalla saattaa jo olla oma puhelin. Siis 5-6-vuotiaalla. Ja tämä meni niin häälyttävän nopeasti tämä aika. No, mutta mitä se lapsi tekee sillä niin digilaitteella? Suurimmalla osalla perheistä, tai aika monilla on pädi tai vastaava, laite, jota se lapsaa käyttää. Usein tietysti last, niin kotona se käyttö saattaa olla sitä, että äiti tai isä voi sitten tehdä jotain muuta sillä aikaa, kun tupputaan se päri lapsen kouraa ja siihen joku kiva peli. Niin se lapsi viihtyy niin itsekseen siinä. Mutta mut, mut se on niin se juttu. Et pitäisi niin miettiä syvällisemmin myös, mitä muuta se lapsi voi sillä tehdä. Koska ne osaa aika taitavasti käyttää niitä laitteita. Mutta ohjataanko me sitä käyttöä oikeaan suuntaan, niin on aina hyvä tämä niin pienten lasten kanssa pohtia. No, sitten on se vanhempien kanssa tehtävä tärkeä yhteistyö. Esimerkiksi nyt tota, ö, lapsen varhaiskasvatussuunnitelma, mitä joka, jokainen vanhempi joutuu jossakin vaiheessa kohtaamaan, jos lapsi on varhaiskasvatuksessa, ja ne ei ole vielä kovinkaan digitalisoituneita. Siinä on kuntaliittoja, ollaan suomidigi kanssakin käsittääkseni jotain yhteistyötä yritetty rakentaa tälle, että sitä voitaisiin. Sitä prosessia digitalisoida ja mitä se sitten tarkoittaa käytännössä, se ei ole aivan yksinkertaista, koska siihen liittyy se keskustelu kuitenkin vanhempien kanssa on tärkeintä ja sitten mitä siitä syntyy, niin miten sitä saataisiin niinku strukturoitua ja, ja sitten siitä syntyy arviointitietoa ja, ja kaiken näköistä tietoa voidaan levittää. Ja sitten niinku, tietysti oleellista kysyä, että mikä on se riittävä tieto, koska meillä täällä meidän palvelussa halutaan niinku valtavasti tietoa ja sitä on aika paljon saatavilla. Mutta onko se kaikki oleellista? Eli niin kuin millä me osataan rajata myös sitä, sitä asiaa, mitä me ollaan kulloinkin tekemässä. Ja joku lapsen varhaiskasvatussuunnitelma on niin kuin hyvä esimerkki siitä. Et siinä voidaan niin kuin ladata vaikka kuinka paljon siitä keskustelusta asioita, mutta ne eivät ole kaikki relevantteja ollenkaan sen palvelun toteuttamisen kannalta. Ne on niin sanottuja naistun juttuja Ihan tärkeää keskustella huoltajien kanssa asioista, mutta onko ne kaikki kirjattavia ja dokumentoitavia, ja sitten sitä tietoa voidaan hyödyntää jälkikäteen anonyymistikin, katsoa ja kehittää sitä palvelua eteenpäin. Ja tämmöistä meillä ei oikein vielä ole esimerkiksi tässä. että Meillä on tämä, tavallaan tämä lakisääteinen velvoite tehdä tämmöinen suunnitelma, yksilöllinen suunnitelma huoltajien kanssa ja lasten kanssa. Mutta sitten se, että miten sitä voisi hyödyntää niin se meidän digitalisoituminen on tällä hetkellä ehkä sitä, että meillä on pdf-dokumentti, joka tulostetaan ja käytetään käsin. Ja se on ikään kuin se sähköinen lapsen varhaiskasvatussuunnitelma. Tässä on kehitteillä kyllä tälle pohjalle jotakin. No sitten on tämmöinen meidän asiakastietojärjestelmä. Mä oon tuohon laittanut hipsykoihin, että meillä on hyvin perinteiset nykyiset asiakastietojärjestelmät. Toki palvelua voi jo hakea sähköisesti on monet kunnat, suurin osa Suomesta, niin palvelu voi siis sähköisesti hakea. Ei se ole ollut kauhean monta vuotta, kun ei, ei voinut hakea vielä sähköisesti. No mitä muuta me voitaisiin siinä tässä niin asiakastietojärjestelmä ja siinä tiedossa ja siinä palvelun aloittamiseen liittyen ja sitten palvelu, kun palvelu on alkanut, niin miten voitaisiin kehittää, mitä vaikka asiakasmaksujen osalta voitaisiin tämmöisiä asioita kehitellä eteenpäin. Ja nyt toki tässäkin on tullut, on tullut tulorekisteri, tulo, tulo joka, joka niin voi hyödyttää näiden asiakasmaksujen osalta tulorekisteri, vaan ei sisällä kaikkia tuloja, joita asiakasmaksun määrittelemiseen tarvitaan. Toki tässä on helppo sanoa, että, että tässä olisi helppo ratkaisu. Tehdään koko palvelusta maksuton. Mutta ne, joille ei ole lapsia varhaiskasvatuksessa tai on lapset jo ollut varhaiskasvatuksessa, niin se sisältää pienen niin kuin probleeman, kun se, se, maksuton ei ole kuitenkaan meille ilmasta. Niin sen takia tota me ehkä tarvitaan jotain tämmöisiä elementtejä, jotka sitten myös pystytään tämä palvelu jatkossakin järjestämään. Sitten on tämä rajauskysymys, että mikä on oikeasti tämän tyyppisessä toiminnassa, kun pienten lasten kanssa töitä tehdään, niin mikä on tarpeellista ja mikä on järkevää, mikä on riittävää. Koska me helposti mennään aina keskusteluun sille puolelle, että kaikki se tieto, mitä sieltä syntyy, niin on tarpeellista, mutta ei se oikeasti ole. Ja mihin me vedetään niin sitten rajaa? Ja se, se on vaikea kysymys, koska meillä on omat tahtotilat valtionhallinnolla, omat tahtotilat kunnilla, omat tahtotilat niillä työntekijöillä. Ja sitten toki niin huoltajat on, on myös mielenkiinnosta ja innostuneita tietämään, mitä tapahtuu. Villeimiskuvitelmissahan meillä on tämmöisiä virityksiä joskus ollut, että voisiko sinne päiväkoteihin tulla semmoiset kamerat. Ja vanhemmat voisivat sitten niin työpäivän aikana siitä nopeasti vaan katella, kun oma lapsi siellä menee. Älyttömän hyvä idea, mutta toisaalta ihan älyttömän vaarallinenkin. Että mä, mä en ehkä ole sen kannattaja, mutta tämmöistä joskus puhuttiin. Koska sitten vanhempi saisi sitä omaa syyllisyyden tuntua ehkä siitä pois, kun hän on töissä, niin hän näkee, kun se oma, oma Kalevia Irmeli siellä juoksentelee. Ja, ja on kiva katsella sitä päivän aikaa siinä työn ohella vähän yhtäkkiä käydä katsomassa, mitä se näkyy, kun mun lapseni siellä kamerassa. Ja siitä voisi kerätä jotain muuta dataa. Se ehkä menee jo yli mun mielestä sen, mikä on. Se olisi kivaa ehkä joidenkin mielestä, ihan, ihan hauska juttu, mutta onko se tarpeellista? Kannattaako me niin tämmöisiin asioihin uhrata meidän osaamista ja, ja sitä aikaa. Ehkä ei. Ja sitten toki on, on viimeisenä ehkä se, että miten me saadaan kaikki mukaan. Koska tämä meidän pienten lasten palvelu on vielä semmoisessa murroksessa, että ei kaikki halua tänne juuri mitään tämmöistä teknistyvää asiaa. Ja sitten tietysti minkä verran me sitä sinne voidaan ottaa, koska kuitenkin se tärkein on se kohtaaminen. Ja me ei voida oikeasta kohtaamista niin koneella korvata. Et mä mä niin kuin en toivo, että meillä varhaiskasvatuksessa tulevaisuudessa robotit tekee sen työn, mitä nyt tekee niin kuin inhimilliset ihmiset. Joskus se voi olla mahdollista. Ja meillä, mä tiedän, Japanissa esimerkiksi on jo robotteja varhaiskasvatuksessa. Kun lapsi tulee päiväkotiin, niin robotti toivottaa tervetulleeksi, pitää kuumeen ja katsoa verenpaineen samalla. Ja nähdään, että onko lapsi terve vai sairas. Ja meillä on niin tämmöisiä mahdollisuuksia, joilla olisi kehittää tätä vaikka kuinka pitkälle. Mutta sitten toisaalta sieltä hävii joku inhimillisyys joku ehkä tässä, tässä niin kuin, mä ainakin toivoisin, että meidän tulevaisuudenkin lapsilla semmoinen säilyy, jotta ne sitten osaa kohdella mua, kun mä oon siellä eläkkeellä niin inhimillisesti, eikä tuo sinne robotteja niin kuin muokkaan, koska mäkin haluan ehkä myös ikäihmisenä tavata ihmisiä, enkä vaan koneita. Ja, ja meidän, meidän, nämä lapset, jotka on varhaiskasvatuksessa, niin ne on sellainen parinkymmenen vuoden päästä työelämässä. Ja 20 vuoden päästä, kun maailma on, niin me ei varmaan kukaan tiedetä. Mitä tämä tekniikka silloin mahdollistaa? Ja jos me lapset lähtee sitä kovasti jäämään eteenpäin, niin missä menee niin rajat? Tämä oli tässä. Kiitos. Kiitos. Tämä oli tässä ja erinomainen näkökulma siitä, että kasvatetaan lapsista sellaisia, joiden kanssa itse halutaan toimia sitten myöhemmin. Erinomainen näkökulma. No, Eikä se pitäisi olla aikaisemmin arkipäiväinen näkökulma. Mutta se, on, toivosin, että mut se on helposti unohtuva näkökulma. Valitettavasti. Mikä sä näet, että, että mikä on tämän varhaiskasvatuksen, sähköistymisen, digitalisoitumisen, digitalisaation öö, niin kuin tulevaisuuden tämä aika, aika jänne? No, mä voisin sanoa, että tällä 20-luvulla tapahtuu varmaan merkittävimmät uudistukset, koska me ollaan eletty aikaisempia aikaa, että siinä on tullut erilaisia niin semmoisia piikkejä sinne tänne ja siellä on kunnissa kehitelty ja palveluntuottajat on tuottanut ja jonkun verran yritetään myös maailmalla viedä, viedä erilaisia asioita. Että kyllä mä näkisin, että siihen muutaman vuoden sisällä tapahtuu se edistysaskel ja siellä kehitellään jo asioita, mutta mut siellä on niin tiettyjä haasteita, mikä sitten haastaa tätä, tätä kokonaisuutta. Mitä ne haasteet on? No se, että me eletään niin kuin ihmiset pienten lasten kanssa. Siellä on huoltajat, siellä on työntekijät, siellä on niin, niin monta toimijaa. Ja sitten kun, sit, kun tässä edellinen perunasta kun puhuttiin, niin tavallaan jos halutaan kuulla, että mitä pitäisi tehdä, niin ketä me kuullaan? Että me pitäisi kuulla työntekijöitä, huoltajia, no mitäs me kuullaan niitä lapsia, koska niiltäkin pitäisi varmasti. Hekin osaa kertoa jotakin. Niin siellä on niin monta toimijaa, jotka on hyvin erilaisia. Niin miten me saadaan se niin kuin se tieto, että mitä meidän pitäisi sitten tehdä. Että kyllä me osataan niin laista katsoa ja, ja tuolta papereista katsoa, että joku lapsen varhaista on järkevä viedä eteenpäin. No, mutta se pitäisi olla? Niin pitäisi varmaan huoltajia kuulla, mutta ei kaikki huoltajat katso ollenkaan tätä maailmaa samalla tavalla. Että siellä on monta liikkuvaa elementtiä. Hyvä vastaus. Nouseeko yleisöstä? Sieltä nousee. Missä on? En nähnyt kättä. Siellä. Joo, hei vaan kaikki, vaan Sonja Soini, pelastakaa lapset rys digisosiaalityöhankkeesta Ja käytän tärkeästi nyt tämän tilan ennen sitä kysymystä, vaan pienen mainoksen. Meiltä on ihan näillä näppäimillä ollaan julkaisemassa lapsikeskeisen palvelumuotoilun opas. Nyt en uskalla vielä ihan tarkkaa päivää sanoa, mutta tässä tämän niin kuin kevään aikana ja tulee täysin ilmaiseksi julkiseen käyttöön. Eli palvelumuotoilun opas siitä, että miten tehdä palvelumuotoilu yhdessä lasten kanssa eettisesti kestävällä ja lapsen oikeuksia kunnioittavalla tavalla, siinä on kaikille varmasti hyvä työkalu, kun miettii näitä lasten elämään liittyviä ratkaisuja. Hyvä, kiitos. Ja sitten. Joo, Juha-Pekka Myllymäki Digi- ja väestötietovirastosta. Semmoinen kommentti tästä nyt, kun puhuttiin, taisi olla aihe se yhteen toimivuus tässä varhaiskasvatuksessa, niin nämä siirtymävaiheet, että se, ehkä se monella silti on lapsuuden loppu, kun mennään kouluun, niin että miten se tieto, mikä syntyy siellä varhaiskasvatuksessa, siirtyisi sitten sen lapsen mukana sinne seuraavaan elämänvaiheeseen, kun mennään sinne perusopetuksen piiriin, ja tota, näitä, näitä varmaan on ajateltu, mutta että ehkä niihin pitäisi vielä enemmän kiinnittää huomioon, kun katsoo, mitä nyt meillä on nyt kehitysohjelmia tuolla varhaiska kunnissa varhaiskasvatuksen ja sit opetuksen puolella. Niin kyllä on aika lailla rajattu siihen, että se tämä käsittelee varhaiskasvatusta ja se päättyy siihen ja sitten jatketaan, tai sitten aloitetaan uudestaan niinku koulupuolelta, mutta nämä siirtymät. Joo, olet ihan oikeassa. Siinä on toki kehitystä tapahtunut. Ja sitten siinä on välissä vielä se yhden vuoden esiopetus. Eli se on vielä niin siinä semmoinen tietojen siirtymän kannalta haasteellinen palikka. Ja sitten aina tietojen siirtyy liittyy se, että mikä on se oleellinen tieto, mitä tulee siirtää. Koska varhaiskasvatuksessa tulee aika paljon siitä lapsesta kaikkea tietoa, ja sitten onko se oleellista, että pitäisi kaikki siirtää vai mikä tieto. Niin tämä on aina se, myös se haaste siinä tiedon siirtämisessä. Sitten toki meillä on järjestelmäteknisiä ongelmia tässä maassa. Te tiedätte moni niistä enemmän kuin minä, mikä aiheuttaa näille siirroille sit oman pulmansa, kun ollaan aikanaan kunnissakin lähetty tekemään järjestelmähankintoja monella eri näkövinkkelillä. Ja sitten niihin tulee omat yhteentoimivuushaasteensa, mutta tota, se on, sitä kehitetään kyllä. Ja mä olen samaa mieltä, että se on semmoinen, mikä pitäisi joku ratkaisu löytää lähitulevaisuudessa. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos. kiitos paljon. Jatketaan yhteentoimivuuden teemalla. Kuullaan, mitä Kouvolassa on tehty digitaalisen ja yhteentoimivan Kouvolan Eteen. tervetuloa Sirpa Mäntynen kiitoksia Tänne päin, niin en eteen. eli tervehdys Kouvolasta. ja tässä on sen verran omasta taustasta, että olen tuosta Kouvolan kaupungin tietohallintojohtajan tehtävästä virkavapaalla ja toimin hankepäällikkönä tässä digitaalinen ja yhteen toimiva Ja toisaalta työpanosta myöskin Kouvolan kaupungin yhteistyösopimuksella on sitten Kymenlaakson sosiaali- ja terveyspalvelujen kuntayhtymä, missä myöskin hankepäällikkönä digikehitys ja kuntayhteistyö ja yhteen toimivuus. Eli ihan tällainen mielenkiintoinen konsepti. Taustoittaa ehkä näitä mun esimerkkejä, mitä tulee tässä hankkeessa, että siinä mielessä. Ja tämä Kouvolan hanke on osa tätä kuntien digitalisaatiokannustin, järjestelmän, eli valtiovarainministeriön rahoittamaa hanketta, joka käynnistyi viime vuoden marraskuussa. Ja johtuen tietenkin tämän hankkeen ajallisesta kestosta ja vaiheistuksesta, niin tässä kohtaa on aika paljon kerrottavaa, että miten olemme suunnitelleet tehtävän ja minkälaiset on nämä meidän etenemistepit. Eli vielä ei ole suuria tuloksia esiteltävänä, eli toivon, että sitä jossakin vaiheessa pääsee myöskin esittelemään tuloksia. Mutta tuossa pääjohtaja avasi mielestäni hyvin ajankohtaisesti tämän tilaisuuden sillä, että minkälaisia muutoksia tässä yhteiskunnassa tapahtuu. Ja kyllä niin kuin jos Helsingin sanomia viikonloppuna joku on lukenut, niin siellä oli koulua, kuvattiin aika vahvasti, että miten sopeutetaan koko palvelurakennetta järjestelmää tässä yhteiskunnan vaatimusten edessä. Ja, ja toki siellä on sitten nämä Kouvolan strategiavaatimukset, mitkä on niin kuin tämänkin hankkeen taustalla ollut, ja sitten tämä digitalisaatio ja yhteentoimivuus kaikkinensa. Eli viime vuoden aikana on näitä hankkeen tällaisia painopistealueita määritelty näistä tavoitetilan edellyttämien vaatimusten lähtökohdista ja hanketta on lähdetty rakentamaan nimenomaan niin kuin kyvykkyyksien johtamisen näkökulmasta. Ja kyllähän tämä niin kuin tietoon liittyvä ja yhteen toimivuuteen liittyvä kyvykkyys on ihan selkeästi noussut tässä meillä hyvinkin keskiöön. Ja, äh, määrittelimme tälle hankkeelle sellaisia tavoitteita, mittareita, automatisoidut prosessit, se, että manuaalisen työn osuus vähenee, se vastaa myöskin tähän meidän talouden haasteisiin. Sitten kustannustehokkuutta ja työn tuottavuutta, sitä pitää pystyä parantamaan. Ja taloushallinnon raportointitiedon automaattinen siirto valtiokonttoriin. Eli tällä meidän hankkeella on kartotettu hyvin kattavasti nämä kansalliset sidosprojektit myöskin. Ja siellä Suomi Piste. Suomi digipalvelut palvelut on myös merkittävässä roolissa, samoin kuin seuraamme sitä Aurora AIT ja muuta. Eli paljon on sidosprojekteja, jotka hyödyntää myöskin tätä Kouvolan hanketta. Ja hankkeistus on pääpiirteittäin tosiaankin tehty. Vielä tehdään sitten täsmennyksiä ja, ja toteutussuunnitelmaa ja projektointia. Tämä meidän hankkeen kokonaisuus on jaettu tällaisiin osaprojekteihin. Siellä tämän hankkeen omistaminen hyvinvointijohtaja Arjakumpu ja rahoittajan tosiaan on valtiovarainministeriö ja tämä taloushallinnon digitalisoinnin työpaketit on omansa, henkilöstöhallinnon omansa ja sitten tämä tiedolla johtaminen se sisältää hyvin paljon erilaisia työkokonaisuuksia, työpaketteja, ja sitten on, on tämä muu digitalisointi. Ja nyt tuolla muu digitalisointi, niin sinne kytketään sitten taas tähän kansalliseen digituki-hankkeeseen ja tähän Kymenlaakson digituki-hankkeeseen se verkosto. Ja tiedolla johtamisen työpaketeissa, niin siellä on vahva... Äh, tuota, verkoston rakentaminen käynnissä ja oli mielenkiintoista, kun tuli esimerkkinä tuo varhaiskasvatus ja tällainen lapsen palvelupolku ja siihen liittyvä tiedonsiirto, niin siellä Kymsotessa, Kymmenlaakson sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymässä parhaillaan konseptoidaan tällaisen koulutulokkaan palvelupolkua ja siihen liittyvää tiedonsiirtoa. Ja nyt tässä uudessa roolissa kuntayhteen kuntayhteistyö ja yhteentoimivuus, niin me on lähdetty laittamaan konseptointi on sitä, että me katsottaisikin sitä lapsen palvelupolkua kokonaisuutena ja yhdessä, Et koska iso osa siitä on siellä kunnan puolellakin. Ja mainittiin, että nämä järjestelmät tuo haasteita, niin Kymenlaaksossa meillä toimii sellainen Kymion tietohallintoryhmä, jonka tämä vuotinen puheenjohtajakin Haminasta toimi paikalla, niin, niin tuota, siellä on pystytty aika hyvin linjaamaan, että mitkä on ne Kymenlaakson yhteiset ratkaisut. Ja, ja meillä en usko, että esimerkiksi alustaratkaisu tulee ongelmaksi. Eli että saadaan niin kuin sitä tietoa liikkumaan. Se on että niin kuin tämä yhteen kaikilla tasoilla. Ja, äh, sitten myöskin tuossa tiedolla johtamisen kokonaisuudessa, niin me viritellään sitten tällaista data-alusta kokonaisuutta yhteistyössä sekä Erva-alueen että Kymsoten, että tässä tapauksessa Keis Kouvolan kautta. Nämä toimenpiteet tosiaan tehdään tämän hankerakenteen kautta, Digitalisoidaan palvelut. Siellä meillä on useampi osa, osakokonaisuus datasta arvoa. Se kytkeytyy siihen, että me pohditaan, että miten, kun tällainen kaupunkiympäristö on varsin rikas datantuottaja, niin kuin varmaan seuraavassa esityksessä tullaan kuulemaan, niin miten sitä voidaan hyödyntää. Mutta meidän, pitää, meidän on pitänyt ensin oppia, että miten sitä kerätään, sitä dataa, minkälaisista lähteistä, minkälaista käsittelyä se edellyttää, miten varastoidaan ja miten tosiaan niin kuin tämä hyötyaspekti. Niin siihen liittyen... Niin Kouvolassa on ollut sellainen pokki niin kuin liittyen tähän Asura-alustan hyödyntämiseen. Kun meidän kaupunkikehitys esitti sen sellaisen niin kuin ongelman, ongelman, mikä meidän piti ratkaista, eli miten me niin kuin tällaisen datan avulla voidaan sitä keskustan elinvoimaa edistää. että kerätään dataa siitä keskustan liikkumisesta ja miten se hyödyntää sitten näitä meidän niin PK-yrittäjiä. Niin siitä meillä on hyvä pokki, mitä hyödynnetään nyt sitten tässä meidän hankkeessa. Sitten nämä meidän hankkeen tuotokset, suunnitellut tuotokset. Siellä oli Suomi sivustolla että nyt kun tulee tiedonhallintalaki, niin kokonaisarkkitehtuuri voi halutessaan hylätä. Emme ole ihan valmiita siihen Kouvolassa ainakaan kokonaisuudessa, että hylättäisiin, että kyllä niin kuin siihen arkkitehtuuriin suunnittelumenetelmänä uskotaan ja niin kuin tietoarkkitehtuuri, tietovirrat, tämän tyyppiset, niin tulee kyllä kuvatuksi näillä kaikilla osa-alueilla. Ja sitten palvelumuotoilua hyödynnetään, eli se on myöskin meillä vahvasti mukana tässä meidän kokonaishankkeessa, että et kun päästään eteenpäin, kaivetaan nämä meidän tehdyt pokit, esimerkiksi henkilöstöhallinnon osaprojektissa me hyödynnetään sellaista palvelumuotoiltua pokkia kuin esimiehen palvelupolku, koska tuota, kokemukset oli, että me kyllä pompotamme esimiehiäkin aika paljon tekemään sitä tätä ja tuota, ja pikkuhiljaa esimiehille on kertynyt aika paljon kaikenlaista tekemistä ja erilaisten järjestelmien käyttöä. Ja sitten tosiaan siellä tiedolla johtamisessa hyödynnetään tätä asurepokkia. ja Eli meille syntyy näitä toimintamalleja, tietoarkkitehtuuria, mutta ihan myöskin sitten konkreettista ratkaisuarkkitehtuuria tähän tiedolla johtamiseen ja sitten tämän yhteistyöverkostojen kautta sekä Kymenlaaksotasoisen yhteistyöverkoston että sitten laajemmankin yhteistyöverkoston kautta, niin, niin tuota, toivon mukaan saada automatisoitua noita tiedonsiirtoja laajemminkin. Eli yksi sellainen iso haaste on Kouvolassa. Siirrettiin koko sote-toiminta tai kaikki alueen kunnat siirsi tälle Kymenlaakson sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymälle tarkoittaa Kouvolan budjetissa yli 300 miljoonan euron palvelusopimus, niin mikä on se seurantajärjestelmä ja ohjausmekanismi, millä ohjataan niin kuin tiedonsiirron näkökulmasta. Ja tässä on nyt ihan konkreettinen esimerkki siitä meidän Asurepokista, että vaikka paljon ei ole vielä tuotoksia tästä kokonaishankkeesta, mutta jo näiden tehtyjen pokkeen kautta, niin meillä on pieniä tuotoksia, joita sitten hyödynnämme tässä, kun mennään eteenpäin. Eli tässä on kuva siitä, että tällaista sensoridataa on kerätty siitä koulun kaupungin keskustasta ja sitten lähistön, lähistön sensoreista tällaista niin kuin lämpötilaa, ilmanpainetta, hiilidioksidipitoisuutta muuta, ja muuta. Siitä saadaan sit ihan lähes reaaliaikaista dataa. Ja sitten miten tämä data jalostetaan niin kuin hyötykäyttöön juuri sen kaupunkikeskustan kehittämisessä, niin sitten taas se siirretään sille meille, meidän kaupunkikehittämisen projektille. Eli näin, näin tulee niin kuin tällaiset tiedot hyötykäyttöön. Tässä lyhyt katsaus nyt tämänhetkiseen Kouvolan hanketilanteeseen. Kiitos. Mikä tässä teidän hanke tietysti ei ole vielä tota, ihan loppusuoralla menossa, <laughs> mutta tota, mitä ne on ne toistaiseksi saavutetut haasteet ja onnistumiset, minkälaisia olet kohdannut? No ihan sellainen haaste on jo, että tällainen projektimainen työtapa ei kunnassa aina välttämättä ole ihan tuttua. Että se, että se kehittäminen vaikka koordinoidaan hankerakenteen kautta, se tuo omat haasteensa siihen kokonaisuuteen. Mutta noin ylipäätänsä, niin siellä on kyllä varsin myötämielinen suhtautuminen tähän. Mutta yksi haaste siinä, että tehdään yhteistyötä, niin se, sekin vaatii jonkinlaiset rakenteet siihen yhteistyön ympärille. Se rakenteiden rakentaminen, eli jos on valmiita verkostoja, niin niitä kannattaa kaikessa hyödyntää. Ja aika paljon se verkostoissa toimiminen on ihmisten välistä kanssakäymistä. Että tällä hetkellä emme ole vielä suuria haasteita niin kuin kohdanneet enemmänkin niin, että pyritään löytämään sieltä varmasti sellaiset tavoitteet ja toimenpiteet, millä on vaikuttavuutta. Eli se vaikuttavuusperiaate on meillä se vahva ohjaava. Millä te arvioitte sitä vaikuttavuutta? Meillä on määritelty tässä hankkeessa vaikuttavuustavoitteita, mutta sitten nämä kaikki osaprojektit laitetaan heidän ensimmäisiä työpakettejaan, työtehtäviään, on, että he määrittelevät mittarit. Ja sitten toisaalta tähän on rakennettu arviointipisteitä niin kuin tarkastuspisteiksi, että se arviointi kulkee koko tämän hankkeen keston ajan, joka siis on tämä vuosi ja ensi vuosi. Niin, niin että se arviointi on siellä mukana tehdään sitäkin näkyväksi. No sitten kaikkia tietysti aina kiinnostaa se, että kuinka paljon teillä on jengiä tekemässä tätä kaikkea, että et onko kaikki yhden ihmisen harteilla vai onko teillä laaja, laaja tekijäjoukko. Vielä ihan sitä henkilötyövuosien vuosien tai henkilötyöpäivien määrää tarkkaa tiedetä, koska nyt näitä työpaketteja tässä vielä rakennetaan, mutta ei ole missään nimessä yhden henkilön harteilla, eli osin ihan linjatyötä, mutta toki kun tämä on, on tuota rahoitettava hanke, niin sitä sitten seurataan tarkasti, että paljonko työpanosta käytetään, mutta myöskin tässä niin palvelujen ostojen kautta ostetaan esimerkiksi palvelumuotoilu on selkeästi sellainen, mitä me tarvitaan ulkopuolelta ja, ja sitten tällaista arkkitehtuuriosaamista ja nimenomaan business intelligence ratkaisuosaajia ja muita, niin kyllä me myöskin palvelunostujen kautta hankitaan. No, itse mainitsitkin sen arkkitehtuurin ja nyt pieni disclaimeri. Emme siis halua, että arkkitehtuurit poistetaan maailmasta, mutta varmaan jonkinlaista kehittämistä kuitenkin tarvitaan. niin, niin Minkälainen arkkitehtuurimalli Kouvolassa on ja, ja miten sitä kehittämistä on mietitty? No sitä on mietitty, että tietysti arkkitehtuurityötä on Koulassakin tehty jo vuosikausia ja meillä on sitten arkkitehtuuriperiaatteet vahvasti ohjaa toimintaa. Ne on, ne on tuota, rakennettu 2008 Toista, että ihan voisi sanoa, että melko ajassa ja taas yhteensovitettu näihin kansallisiin arkkitehtuuriperiaatteisiin. Mutta me tehdään ehkä siitä käytännönläheisesti niin, että et, et, e, muutostilanteissa katsotaan, että mikä on olemassa oleva arkkitehtuuri ja miten sitä pitää muuttaa. Ja, ja nyt sitten tämän hankkeen yhteydessä niin ihan samalla lailla, että ei lähdetä kuvaamaan koko maailmaa tai koko kaupungin toimintaa, vaan tarkoituksenmukaisin osin. Ja nyt tässä kohtaa esimerkiksi tuohon henkilöstöhallinnon prosesseihin. Meillä tulee vahvasti kytkeytymään se, että mitkä on esimerkiksi kaupungin kulunvalvonnan prosessit ja tämän tyyppiset jutut, että hyvin käytännönläheisesti lähestytään. Nouseeko yleisöstä kysymyksiä? Joo, jos mä saan myöskin kommentoida tätä arkkitehtuuri -yhteistyöhön liittyvää. Eli mun nimi on Tanja Storbum, mä oon tämän tiedonhallintalain täytäntöönpano hankepäällikkö. Mulla on myöhemmin myös puheenvuoroja ja tuota, kaivoin hätäpäissä niitä tämmöiset luonnokset. Mm -hmm. Eli tosiaan VMllä on siinä, me järjestetään yhteistyörakenteet mm -hmm. tähän ja kaivoin näin luonnokset esille, niin siellä on tosiaan yksi ryhmä, mikä mahdollisesti ollaan asettamassa, niin on arkkitehtuuri -yhteistyön ryhmä. Mm -hmm ja tänne tulee vähän suoraan paperista, mutta ylläpitää kokonaiskuvaa julkisen hallinnon tietovarantoja ja tietojärjestelmien muodostamasta kokonaisuudesta, ylläpitää julkisen hallinnon tiedonhallintakarttaa, muodostaa ja ylläpitää julkisen hallinnon yhteen toimivuutta edistäviä linjauksia ja niihin liittyviä hyviä käytäntöjä ja käsittelee sitten jo valmisteluvaiheessa julkisen hallinnon digitaalisiin palveluihin ja tietohallintoon vaikuttavia kehittämissuunnitelmia ja sit myöskin lainsäädäntöhankkeita ja arvioi niiden vaikutusta arkkitehtuuriin. Mm. Että tämmöinen suunnitelma on olemassa, että missään nimessä ei kannata sitä hylätä, mutta ehkä tiedonhallintalla tiedonhallintalain tietynlainen tarkoitus on ollut myöskin niin tuoda eri, eri, asiantuntijaryhmiä, eri, eri, niin kuin, eri tyyppisiä töitä tekeviä ihmisiä niin kuin tekemään yhdessä, mm. välttää sitä siiloutumista. Ja, että ehkä tässä on myöskin, ehkä joskus ollut sellainen väärinkäsitys, just, että tiettyjen ammattiryhmien työ pitäisi nyt hylätä, ei missään nimessä, vaan tosiaan tuoda johto-osaksi eri ammattiryhmät tekemään yhdessä. Kiitos. Kiitos hyvästä kommentista ja kiitos hyvästä esityksestä myös. Seuraavaksi siirrytään jouhevasti eteenpäin samoilla teemoilla. Mitä sille datalle tapahtuu, kun sitä on kerätty? Joo, Tuomas Pippo tosiaan tuolta Turku City Data Oystä, eli Turun kaupungin konserniyhtiö kyseessä. Ja, ja tota, kiitos, kun pääsin, pääsin puhumaan meidän asioista. Eli, eli ajattelin puhua siitä, että miten me nähdään tämä kaupunkien tietoomaisuus ja sen, sen hyödyntäminen. Mitä, mitä siinä kenties voisi, voisi tehdä uudella tavalla. Otsikko piti toimittaa ennen, ennen kalvoja, niin nimesin ots, otsikon näin, että kaupunkidata, avaamaton -arkku. mutta sitten tosi paikan tullen, kun tein kalvoja, niin oli tosi vaikea löytää mitään hienoa kuvaa Aarearkusta. että nyt on tällainen aarrekammion kuva sitten ennemmin, että voi ajatella, että siinä katsotaan toiveikkaana johonkin kaupungin konesaliin tai tota kaupungin arkistoon, että jos siellä on jotain mehevää dataa tarjolla. Eli... Tosiaan, jos, jos miettii sitä, miten, miten me pohditaan näitä, näitä niin kuin kaupungin tietoomaisuutta tieto ja sen hyödyntämistä, niin sen verran lähtisin kaukaa ehkä liikkeelle, että, että kaupungit tekee tosi monia erilaisia asioita. Eli kaupungit tarjoaa palveluita hyvin laidasta laitaan, että on, on opetusta ja kirjastoja, infran ylläpitoa, tosi monenlaisia juttuja, yli 500 lakisääteistä tehtävää. Eli jos, jos vertaa kaupunkiin, niin monen muun tyyppisiin organisaatioihin, niin esimerkiksi yritykset pystyy ehkä vähän enemmän, enemmän, keskittymään tiettyyn asiaan ja sen ympärillä olevaan tekemisiin ja kaupungeilla on melkein niin kuin lähtökohtaisesti taas sitten hyvin, hyvin monenlaisia tehtäviä. Eli se herkästi se kaupunkien fokus ja tekeminen hajaantuu aika, aika monelle eri, eri osa-alueelle. Jos ajattelee, että jo lähtökohtaisesti kaupungilla on paljon niitä tehtäviä asioita, niin ehkä me itsekin vielä usein organisoidutaan niin, että meillä on siellä toimialat ja, ja on tota yksiköt ja on, on palvelualueet, mitkä tekee jotain melko kapeaa osaa siitä kokonaisuudesta. No sitten jos miettii näitä eri toimialoja, niin siellä ketä ihmisiä työskentelee, niin heillä on taas sitten erilaiset osaamiset, erilainen ammatillinen tausta, eri tieteenalat, eri sanasto, eli, eli myös, myös siellä sitten välttämättä ei, ei puhuta kauhean, kauhean hyvin samaa kieltä. Ja IT-järjestelmät on, on aika usein toteutettu niin, että ne palvelee jälleen jonkun tällaisen melko, melko kapean ö, toiminnan osa-alueen tarpeita. Eli, eli sinänsä, jos puhutaan, että tiedot on, on, on vähän pirstaloituneena ja monessa paikassa, niin se on oikeastaan aika luonnollista, kun ajattelee tätä kaupunkien toimintaympäristöä ja sitä, että millä tavalla toimitaan. Lisäksi, jos datan hyödyntämistä miettii, niin varmasti myös se, että se mitä osaamisia tarvitaan tällaiseen datan hyödyntämiseen, data science tyyppisiä kyvykkyyksiä esimerkiksi, niin se on aika, aika muodikas aihepiiri ja ne on aika ja ne työntekijät, niin kaupungeilla on varmasti tiettyjä tiettyjä haasteita ehkä sitten niin kuin laajassa mittakaavassa rakentaa sitä sitä osaamista. Eli Puhutaan paljon, että tiedot on hajallaan, vaikeasti hyödynnettävissä ja muuta, mutta haluttaisiin toisaalta ajatella, ajatella niin, että mitä jos sitä miettii niin päin, että siellä omalla, omalla toiminta alueella ja omalla maantieteellisellä alueellaan, niin kaupungit onkin tosi, tosi monen asian kanssa tekemisissä, tarjoaa monen aihepiirin palveluita ja tuottaa tietoa kaikilta näiltä aihepiireiltä. Niin pystyttäisikö me näkemään oikeastaan se data silloin tällaisena tietoomaisuutena, niin kuin nyt koulassa jo hienosti? nähdäänkin, eli, eli saada sitä tietyssä paikassa ole syntyvää tietoa hyödynnettyä jossain muualla, ja siitä tulisikin oikeastaan kaupunkiorganisaatiolle ihan, ihan keskeinen kilpailuetu ja, ja tota, keskeinen voimavara. Ja tosiaan, jos miettii, miettii että miten, miten tällaisen tietoomaisuuden arvoa sitten kehitetään, niin, niin näkisin, että aika vahvasti se datan arvo liittyy siihen sen datan käyttämiseen ja hyödyntämiseen. Että jos sit datasta puhutaan täysin irrallaan ilman, että mietitään sen käyttötarkoitusta, niin aika vaikea sanoa, että minkälainen arvo sillä on, että se syntyy sen käytön kautta. Eli silloin käytännössä tämän tietoomaisuuden arvon kehittäminen liittyy siihen, että löydetään sille datalle uusia käyttökohteita ja toisaalta poistetaan esteitä, että miksi sitä ei pystyisi käyttämään, käyttämään siihen. Ja siitä päästään aika lailla siihen, että mitä, mitä nyt sitten Turku City Data Oy tekee. Eli tosiaan viime vuonna perustettu tämä lähtöisin tuolta Turun Smart vaisturku Turku kärkihankkeesta, missä oli tämä datan hyödyntäminen yhtenä, yhtenä, keskeisenä asiana. Ja pyritään nimenomaan kehittämään ratkaisuja tämän kaupunkien tietoomaisuuden hyödyntämiseen. Katsotaan, katsotaan niitä vähän kohta. Miten me pyritään tekemään sitä, niin meillä on aika tällainen spesifi ajatus siinä taustalla, eli pyritään hyödyntämään tällaista verkostomaista rakennetta, eli, eli mitä tietoa siihen kaupunkiin ja kaupunkiympäristöön, kaupungin toimintaan liittyy, niin muodostetaan tällaista yhtä verkostomaista kokonaisuutta, jota kutsutaan tai me, me kutsutaan Smart City Knowledge Graphiksi. Eli saada, saadaan sillä tavalla yhdistettyä tietoa eri tietolähteistä, myös, myös avointa ja julkista sekä sitä organisaation omaa sisäistä tietoa. Saadaan tällaista useammin päivittyvää ja, ja tota, harvemmin päivittyvää tietoa yhdisteltyä. Ja siinä on keskeisenä ajatuksena se, että vaikka organisaatiot herkästi näkee itsensä vähän uniikkina, niin sitten kun mietitään tällaisia perusasioita, niin kyllähän kaupungit on niin kuin käsitetasolla aika samankaltaisia. Että siellä on rakennuksia ja katuja, on asiakkaita, palveluja, eli Oletuksena on, että saadaan, saadaan tehtyä tällaisia yleiskäyttöisiä tietomalleja ja ratkaisuja, jotka sitten on, on useammassa paikassa käytettävissä. Ja myös, myös teknisessä mielessä nämä, nämä grafit soveltuvat aika hyvin, hyvin tähän. Me tehdään käytännössä tällaista bridge nimistä alusta, tuotetta, palvelua, joka sitten pystyy tekemään tämän tyyppisiä asioita. Nimi tulee tuolta matematiikan historiasta, se on tällainen perinteinen ongelma kuin Königsbergin seitsemän siltaa, ja vitsikkäästi ollaan ajateltu, että jos silloin 1600-luvulla, kun tämä ongelma on tutkittu, niin on pystytty käsittelemään seitsemän siltaa, niin nyt on, nyt on mennyt tekniikka niin paljon eteenpäin, että selvitään jo isommasta määrästä, eli, eli tota, siitä nimi. Ää, käytännössä tosiaan tuotetaan tällaista, tällaista, palvelua, missä saadaan asioita tällain verkostona mallinnettua ja meillä on siellä uudelleen käytettäviä tietomalleja, uudelleen käytettäviä esimerkiksi tekoälykyvykkyyksiä, joita voidaan sitten tämän tiedon yhteydessä hyödyntää. Ja kaupungille se näyttäytyy se tieto käytännössä sen kautta, että syntyy rajapintoja ja syntyy sovelluksia, jotka tätä graafitietoa hyödyntää. Ja datan säilyy, säilyy kaupungeilla, se, sille ei tapahdu siinä mitään, eli se on ainoastaan tällainen käsittelyalusta tälle, tälle tiedolle. Ja myös jokaisella organisaatiolla on tosiaan ihan oma tietokokonaisuutensa, eli, eli sinänsä, sinänsä se pysyy sitten organisaation omassa hallussa, että millä tavalla sitä käytetään. Tässä on ihan, ihan käytännössä... Miltä, miltä näyttää? Varmasti ei näy kovin pitkälle muuta kuin näitä erivärisiä palloja, mutta se on Turun, Turun kaupunkialueelta kuvattu nyt jotain keskeisiä juttuja. Täällä menee Eerikin katu, yksi keskustan kaduista. Sen ympärillä on erilaisia rakennuksia, osoitteita, bussipysäkkejä. Tästä jos jatkaisi tutkimista, niin bussipysäkkeihin liittyy, että milloin siellä mikäkin linja pysähtyy ja tämän tyyppisesti. Eli saadaan tähän yhteen isoon rakenteeseen silloin yhdistettyä keskenään hyvin erilaisia tietoja ja saadaan tehtyä sinne sitten sellaisia kyselyitä ja tehtyä sellaisia käyttötarkoituksia, mitä voisi muuten olla aika vaikea, vaikea tehdä. Käytännössä miten se näyttäytyy käyttäjille, niin on kuvattu yksinkertainen formaatti erityyppisille tiedoille. Se kaikki yhdistely tehdään tällä alustalla, eli, eli käyttäjien ei tarvitse siitä välittää, ja se nä näyttäytyy tosiaan valmiina sovelluksina. Eli jos kaupunki pystyy tuottamaan tämän, tämän ja tämän aihepiirin tiedot, niin silloin on toi, toi ja toi sovellus käytössä. Eli on tavallaan aika, aika selkeä yhteys näiden tuotettujen tietojen ja, ja sovelluksen välillä. Teknisessä mielessä tosiaan keskeinen juttu on se graafi, ja siihen liittyy kaksi asiaa, eli, eli me saadaan täältä poimittua tarvittavat tiedot ja hyödynnettyä erilaisia esimerkiksi tekoälypalveluita tämän tiedon yhteydessä. Ja toisaalta me saadaan yhdistettyä tällaista pysyviä rakenteita, että siellä on ne tosiaan ne rakennukset, kadut, muut asiat, mitkä muuttuu hyvin hitaasti ja voi ajatella, että ne on aika pysyviä. Ja toisaalta siellä kaupungissa tapahtuu kaikenlaista, eli saadaan niitä sellaista jatkuvasti päivittyvää tapahtumatietoa taas sit yhdistettyä tähän pysyvämpään rakenteeseen ja saadaan sillä lailla muodostettua sitä kokonaiskuvaa kaupungin asioista. Tässä on esimerkki, jos ajattelee vaikka työvuorosuunnittelusovelluksen toteutusta, niin mitä kaikkea täällä on, on julkista tietoa, eli katutiedot, rakennukset, osoitteet, tämän kaltaista ihan, ihan avointa dataa, ja sitten on toisaalta niitä organisaation omaa tietoa, mitä ei haluta ulospäin julkaista, mitä voidaan täällä, täällä alustalla sitten hyödyntää. Sitten voi olla vaikka reitin hakuun, on erilaisia graafialgoritmeja, ja sitten on optimointipalvelu, jolla saadaan ihan tämä asian ytimessä oleva työvuorosuunnittelu tehtyä, saadaan haettua työvuorot, mitkä vastaa tiettyjä reunaehtoja. Ja tämä näyttäytyy käyttäjille ihan normaalina sovelluksina, eli heidän ei tarvitse sinänsä välittää tai tietää mistään graafiasioista. Se voi olla hyvinkin perinteisen näköinen sovellus ja se on rajapintojen kautta saatavilla. Ja kaikki se tieto, mitä tähän nyt tuodaan tämän sovelluksen yhteydessä ja mitä syntyy tämän sovelluksen yhteydessä, niin se on taas sitten käytettävissä muihin käyttötarkoituksiin. Eli siinä mielessä nähdään, että, että tänne muodostuu sitä tieto, tietoomaisuutta ja se päätyy silloin niin kuin useampaan kuin yhteen käyttötarkoitukseen, koska sitä voidaan hyödyntää sitten hyvin, hyvin monenlaisissa sovelluksissa. Öö, voi näyttäytyä tämän kaltaisia rajapintoja, mistä, mistä kaupunki voi osan haluta sitten julkaista vaikka ulospäin ja osa voi olla selkeämmin sisäisiä. Ja rajapinnat on ehkä enemmän sen tyyppisiä, että ne ei välttämättä ole pelkkää tiedon jakelua, vaan ne voivat olla tällaisia tavallaan toiminnallisempia rajapintoja. Että voi olla vaikka koulukuljetusten suunnitteluun siellä, siellä rajapinta, ei pelkästään niin, että sieltä saataisiin tietoa, vaan että se tukee, tukee jotain osaa toiminnasta. Ja aika vahvana ajatuksena on se, että itsellä on tuolta IT-puolelta IT tausta, niin jokseenkin noin se mun mielestä yleensä perinteisesti menee, että data on vähän sellainen passiivinen ja, ja tota, tietyssä mielessä tyhmä osa sitä, sitä kokonaisuutta, ja enemmän on sitten siellä sovelluslogiikassa sitä kuvausta, että mitä sillä datalla tehdään ja koitetaan saada aikaiseksi. Ja meillä on vahvana ajatuksena, että kun me näin kuvataan näitä asioita ja hyödynnetään tätä uudelleen käytettävää tietokokonaisuutta ja näitä palveluita, niin silloin oikeastaan sovellus jääkin aika, aika yksinkertaiseksi, eli saadaan tehtyä hyvinkin, hyvinkin tota, tehokkaasti uusia näitä sovelluksia kaupungin käyttöön. Eli ehkä yhteen, yhteenvetona tosiaan nähtäisiin, että nyt kun miettii, että Kuntien, kuntien, taloudesta on paljon, paljon, puhetta ja muusta tämän tyyppisestä, niin kaupungeilla on yksi tällainen iso voimavara ja se on tämä niiden tietoomaisuus, mitä ehkä ihan, ihan täydellä tavalla on vielä tähän mennessä hyödynnetty. Ja nähdään, että siihen kannattaa ottaa kaupunkien uusi ja aktiivisempi rooli. Kiitos. Miten sitten jos tota, kunta tai kaupunki ei ole vielä lähtenyt varsinaisesti määrätietoisesti keräämään dataa tai sitä hyödyntämään, niin, niin mistä pitäisi lähteä liikkeelle, jos ei olla vielä ihan näin pitkällä? No, dataahan on, on tosiaan siellä järjestelmissä ja, ja muualla runsaasti saatavilla. Mä ainakin itse lähdetään hyvin vahvasti niistä käyttökohteista. Eli esimerkiksi nämä työvuorosuunnittelut reittioptimoinnit, muut, kyllä ne tulee sieltä kaupungin toiminnasta hyvin, hyvin vahvasti ja on, on, tunnistettu tällaisia asioita, että mihin voitaisiin sitten sillä kaupungin jo olemassa olevalla datalla sitten tuottaa järkeviä ratkaisuja. No ennen kuin tämä yhtiö perustettiin, niin, niin oliko Turulla jo olemassa jonkinlainen datastrategia tai, tai vastaava? Oli varmastikin tietohallintostrategian osana ja, ja en usko, että löytyy sieltä mitään kohtaa, mikä menisi nyt sinänsä eri tavalla kuin se, että mitä tavoitellaan. Eli sieltä strategiassa pyritään tiettyihin asioihin ja silloin tämä on nyt meillä tavallaan se keino, millä me saadaan niitä, niitä edistettyä ja, ja tehtyä se vielä tavalla, joka tarjoaa sitten tällaisia muuallakin hyödynnettäviä ratkaisuja. No miten sitten, kun kaiken pohjana on se data, mitä kertyy, niin miten esimerkiksi Turussa varmistetaan, että se data on laadukasta? No aika paljon oikeastaan käytännössä, kun olen tätä tehnyt, niin ihan jo se, että kun data tarvitsee yhdistellä johonkin toisen tyyppisiin tietoihin, niin jo se itse asiassa tuo aika paljon ilmi sitä, että onko siinä laatu, laatuhaasteita, ja, ja myös tietysti datan, datan käytön yhteydessä aika, aika paljon näkyy se, että missä määrin. Ja se nimenomaan datan laatu varmasti kannattaa ajatellakin juuri sen käytön kautta, että tähän, tähän käyttötarkoitukseen, niin onko, onko tämä riittävällä tasolla ja onko tässä tarvittavat tiedot. Että sellaista tilannetta varmaan kovin äkkiä ei, ei tule, jos käydään ikään kuin odottamaan, että varmasti se kaikki, kaikki kaupungin data on, on täydellisen oikeellista ja laadukasta ennen kuin sitä mihinkään käytetään, että Jotenkin hakisin ihan arkielämästä, että kyllä ihmiset pärjää keskenäänkin aavistuksen verran puutteellisella tiedolla, niin ehkä pitäisi samaa pyrkiä enemmän tai vähemmän soveltamaan myös sinne, sinne tietojärjestelmiin. Miten sitä tietoa sitten tuotetaan niihin tietojärjestelmiin? Jos kuitenkin tavoitteena on sen datalaadun parantaminen, niin koulutetaanko ihmisiä, miten sitä laatua pystyy parantamaan? No mä luulen, että siinä on aika paljon siihen liittyvää työtä on kaupungilla muutenkin meneillään, että enemmän ehkä niin, että tämän, tämän kokonaisuuden rooli on se, että se tuo ehkä niitä datan laatuun liittyviä mahdollisia puutteita esille, ja se korjaaminen kannattaa tehdä siellä lähdejärjestelmissä. Ja aika paljon voidaan käyttää näitä julkisia avoimia tietolähteitä, milloin sitten, va jos vaikka OpenStreetMapin tehdään niitä havaittujen asioiden korjauksia, niin sehän taas sitten myös palvelee kaikkia muitakin tahoja. Eli, eli kannattaa siellä mahdollisimman lähellä sitä tietolähdettä tehdä, tehdä niitä, niitä, korjauksia. Kiitos. Nouseeko yleisöstä vielä kysymyksiä? Joo, edelleen Juha-Pekka Myllämäki, Digi- ja teillä on noit, sanoit tietomalleista ja sitten oikeastaan niin avoimesta datasta, niin onko otteko vieneet näitä näihin kansallisiin palveluihin, kuten tänne tota, yhteen toimivuusalustaan tietomalleja ja julkaissut tietoja avoimessa datassa? No me ollaan ehkä, me ollaan nyt neljä kuukautta ehditty tätä yhtiömuotoisesti työstä, me ollaan ehkä ennemminkin hyödynnetty, hyödynnetty näitä, että me tehdään, tehdään asioita niin, että ne on ainakin niin kuin tietosisällöltään yhdenmittaisia näiden kanssa. Se, että jos, jos, jos miettii näitä rajapintoja, mitä me ollaan ihan käytännössä laadittu tähän niin tietojen tuontiin alustalle, niin siinä on tietty haaste ehkä, jos, jos poimitaan per aihepiiri aina jotain sen aihepiirin standardeja ja nämä lyödään kaikki yhteen, niin se kokonaisuus ei välttämättä olekaan enää kauhean luonteva. Eli, eli siinä mielessä, jos, jos ajatellaan, että meidän rajapintoja, niin se on oleellista, että tietosisältömielessä siellä olisi, olisi ne keskeiset asiat, mutta ehkä sinänsä muodoltaan ei, ei välttämättä sit ole käytetty juuri niitä eri aihepiirien standardeja. Mutta sikäli kun kaupungit tätä alustaa käyttää, niin se on silloin kaupunkien omassa harkinnassa, että jos heillä on tällaisia rajapintoja, niin mitä he haluavat sitten julkaista avoimesti ja mitä he haluavat kenties pitää sitten omassa käytössään. Eli siinä ei tietysti meillä sinänsä voi olla sanomista. Vastasinko jossain määrin kysymykseen? No, en nyt ihan tiedä vastasitko, mutta toisaalta suosittelen, että tutustutte tähän niin kuin, yhteen yhteentoimivuusalustaan ja mitä se tarjoaisi juuri nimenomaan sen niin kuin, koko kansallisen yhteen toimivuuden kannalta ja myös siitä avoimeen dataa, että mikä olisi siellä niin kuin, järkevä julkaista. Tämä oli mainos. Hyvä. Kiitos paljon. No, seko yleisöstä vielä kysymyksiä? En näe Henrikalla on kysymys. Mä Käyn nappaamassa niitä tuolta Mentistä aina. Mutta Mentistä kysyttiin tästä ö, soteen liittyvästä datasta. Ilmeisesti vielä ette ole sote-dataa käsitellyt tai hyödyntänyt, mutta onko semmoisia suunnitelmia? No ollaan lähdetty ehkä enemmän, enemmän tuohon niin rakennettuun ympäristöön ja, ja siihen liittyvästä tiedosta liikkeelle. Ei, ei niinkään, niinkään tuon suuntaisesta. Et jos vastaan taas aavistuksen verran kysymyksen vierestä, niin aika, aika, aika monessa jutussa ollaan, ollaan pyritty siihen, että siellä ei tarvitsisi käyttää kauhean sensitiivistä dataa niiden asioiden ratkomiseen. Et jos käyttää esimerkkinä vaikka, miten ymmärtääkseni Google pystyy tunnistamaan ruuhkatietoja, niin siellä tosiaan käyttäjien suostumuksella kerätään sitä ihmisten liikkumistietoa ja sen perusteella tiedetään, että missä on joku ruuhkainen paikka. Me ollaan mietitty, että me voidaan samaan pystyä käyttäen sitten kaupunki, kaupungin omien kuljetusajoneuvojen sekä bussien tietoa. Eli, eli, meillä on aika keskeinen juttu se, että saataisiin valittua sellaisia tietolähteitä, missä, missä ei olla sitten millään tavalla niin kuin sensitiivisen tiedon äärellä ja pystytään, pystytään hyödyntämään niitä sitten ratkomaan näitä asioita. Kiitos. Ei se nyt ihan vierestä mennä. Se oli aika lähellä ainakin. Hyvä. Kiitoksia. No niin, me ollaan päästy meidän aamupäivän viimeiseen osioon, eli käsitellään seuraavaksi vähän lainsäädäntöä. Tämä on semmoinen, tota, toimiiko se? No, säädä sinä. Lainsäädäntö on semmoinen teema, joka on Suomidikin palvelukehittämisessä ollut aina se yksi iso kysymysmerkki, mikä, mikä tota, kun ollaan tehty asiakashaastatteluita tai ollaan oltu paljon kentällä ja aina kysytään, että mitä pitää oikeasti tehdä, mitä, miten, tätä, niin kuin, äh, miten, sitä pitäisi ymmärtää ja mitä minun oikeasti pitää tehdä. Ja kun se linkki Finlexiin ei aina auta, kun kaikki me emme ole tota, oikeustieteilijöitä, että mahdollisimman selkeitä viestiä ja tota, tekstiä siitä, että mitä pitää tehdä, mitä pitää ottaa huomioon, mitä minä en ainakaan saa tehdä, Sellaista sisältöä on aina toivottu, ja nyt ollaan lähdetty sitä, sitä tota, ratkomaan. Meillä on ää, kyseinen osio juuri työn alla. Me ollaan tehty ensimmäinen versio digipalvelulaista, joka viime keväänä julkaistiin, tai siis ää, astui voimaan. Ää, ollaan siitä tehty ensimmäinen versio siitä, että mitä se voisi olla, ää, kun esitetään lainsäädäntötekstiä selkeästi ja informatiivisesti. Se oli meidän ensimmäinen arvaus ja meidän uusi arvaus on juuri työn alla ja se on valmistumassa tässä parin viikon sisään, kun meidän kehitystiimisen meille tuo ilmi. Eli miten, miten lakia voidaan avata tässä tapauksessa, digi, lakia digitaalisten palveluiden tarjoamista, niin, niin miten sitä voidaan avata niin, että lukija ymmärtää, mitä siinä on tarkoitettu ja mitä pitää tehdä ja ja mitä saa tehdä, mutta mm. ei ole pakko tehdä. Mm. Kyllä. Joku sen, sen joskus hyvin sanoi, että mitä pitää tehdä ja mitä saa harrastaa lainsuhteen. Niin se oli hyvin sanottu ja sitä me ollaan lähdetty ratkomaan. Kyllä. Mutta lainsäädäntöteemalla jatketaan eteenpäin ja puhutaan saavutettavuudesta. Joo, meillä on Johanna sieltä tulossa kertomaan meille vähän ajankohtaisesti siitä, että mitä saavutettavuudessa tällä hetkellä tapahtuu ja mitä pitää tietää. Ole hyvä. Kiitoksia. Moi kaikille. Mä Johanna Koskela. Äh, olen Etelä-Suomen avin viestintäpäällikkö, toiminut siinä tehtävässä viime syyskuusta asti ja sitä ennen olin vuoden verran tässä saavutettavuuden valvonnan yksikössä ylitarkastajana. Ja aloitetaan hetkinen, onko tästä nuolesta eteenpäin? Joo, eli tässä olisi nyt alkuun, voitaisiin katsoa lyhyt animaatiovideo. No, niin. oh, siinä ah, <laughs> no ehkä me jätetään se video sitten tällä kertaa väliin, mutta se on Tota, semmoinen lyhyt, tosi kiva animaatiovideo, jonka tarkoitus on ää, lyhyesti avata sitä, että mitä saavutettavuus on ja miksi se on yhteiskunnassa tärkeää. Ja se löytyy tuolta AVI-saavutettavuus YouTube-kanavalta, ja sitä saa aivan vapaasti sitten kukin hyödyntää omassa viestinnässään. Eli käykää kurkkaamassa alle kahden minuutin video tosiaan. Mutta tosiaan lainsäädännön osalta, missä mennään tällä hetkellä, niin Meillähän on tosiaan tämä laki digitaalisten palvelun tarjoamisesta, jossa on kyllä muitakin asioita kuin vain tätä saavutettavuutta, mutta yksi keskeinen osa tästä laista on, on nimenomaan tämä saavutettavuuslainsäädäntö ja, tai saavutettavuuteen liittyvät säännökset. Ja, ja tota, tämähän toteuttaa sitten siltä osin sen EUn saavutettavuusdirektiivin, eli aika moni asia tästä lain saavutettavuusosasta niin periytyy sieltä EUn saavutettavuusdirektiivistä ja siinä säädetään saavutettavuusvaatimuksista, eli mitä ne on ja keiden näitä vaatimuksia tulee sitten noudattaa. Ja tavoitteenahan tässä on edistää YK on vammaisten henkilöiden oikeuksia koskevan yleissopimuksen toteutumista Suomessa. Ja tilanne tällä hetkellä on se, että lain ensimmäinen siirtymäaika on jo umpeutunut. Se on umpeutunut jo syyskuun lopussa viime vuonna. Ja tämä ensimmäinen siirtymäaikahan koski näitä niin sanottuja uusia verkkosivustoja, eli sellaisia verkkosivustoja, jotka on julkaistu syyskuun 2018 jälkeen. Niin niiden sivustojen pitäisi nyt olla näiden vaatimusten mukaisia. Seuraava siirtymäaikahan päättyy nyt sitten tämän vuoden syyskuun 23. päivä, ja se onkin sitten iso rysäys, eli silloin kaikkien näiden niin sanottujen vanhojen verkkosivustojen pitäisi sitten olla tämän lain vaatimusten mukaisia. Eli käytännössä suurin osa viranomaisten ja julkishallinnon verkkosivustoista niin tulee tämän lain vaatimusten piiriin nyt sitten tämän vuoden syyskuussa, eli puolisen vuotta on tässä vielä sitten aikaa saattaa niitä sivuja saavutettavuudeltaan lainsäädännön tasolle. Ja jos ei ihan siihen mennessä kaikkea ehdi korjata tai tehdä, niin vähintään pitäisi olla sitten tiedossa, että millä tavalla se vastaa näitä vaatimuksia, se, se sivusto, ja, ja tota, minkälaisia puutteita siellä mahdollisesti on, ja sitten, että missä aikataulussa ne, ne sitten pitäisi, tai, tai niin korjataan. No, mitä pitäisi sitten tehdä, jotta ne lainvaatimukset tulee täytettyä? Öö, siellä direktiivissä ja sitten tässä Suomen laissa nyt määritellään, että näiden verkkosivustojen ja niin verkkosivustojen eli digitaalisten palvelujen tulee täyttää nämä saavutettavuuskriteerit, jotka taas sitten ovat suoraan tuolta kansainvälisestä WCAG 2.1 ohjeistuksesta. A- ja AA-tason kriteerit. Jos ette ole teknisiä ihmisiä, niin tämä voi kuulostaa vähän hebrealta. Ja meillä tehdään kovasti työtä siinä, että me saadaan avattua vähän näitä kriteerejä, että mitä ne käytännössä sitten tarkoittaa. Niin, niin sellaista neuvontaa on meitä sitten myöskin tulossa. Mutta tällä ei nyt ehkä lyhyesti tässä vaiheessa mainittuna, niin tosiaan nämä VCAG-kriteerit on siellä saavutettavuusvaatimusten taustalla. Ja niitä on yhteensä 49, jotka tulee, tulee sitten täyttää, että yksi näistä kriteereistä on sellainen, joka ei nyt ole tässä laissa sitten mukana ja se on, koskisi näitä suorien striimilähetysten tekstitystä. Eli se on siellä vcag kriteeristössä kyllä, että esimerkiksi tämäkin striimi tulisi sitten niin kuin tekstittää kriteerien mukaisesti, mutta nyt tässä lainsäädännössä niin, niin tosiaan tämä suora tekstittäminen ei ole sitten vaatimuksena. No sitten tärkeä asia on myös tämä saavutettavuusseloste, jonka pitää sitten löytyä sieltä palvelusta sen siirtymäajan jälkeen. Ja tämä sisältö on määritelty siellä EU-direktiivissä tai siihen liittyvissä dokumenteissa. Ja sen ajatuksena on kertoa käyttäjälle, että minkälainen se palvelu on saavutettavuudeltaan ja mitä puutteita siellä on. Ja sitten siinä on myöskin, pitää olla sit yhteystiedot, tai palautekanava, johon tämä käyttäjä voi sitten ottaa yhteyttä, jos hän kokee, että siellä ei ole kaikki asiat saavutettavia tai hän tarvitsee jonkun tiedon tai sisällön tai palvelun osan sitten itselleen sopivassa saavutettavassa muodossa. Eli tämmöinen velvollisuus ö, ottaa vastaan saavutettavuuspalautetta on myös tässä laissa. Ja Ensisijaisesti sitä palautetta pitäisi voida antaa verkkolomakkeella ja siihen tulisi vastata sitten kahden viikon kuluessa. Eli va saattaa vaatia sit myös vähän sitä sisäisen prosessin työstämistä organisaatioissa, eli täytyy varautua tähän saavutettavuuspalautteen vastaanottoon ja käsittelyyn. Ja tosiaan täällä Etelä-Suomen avissa on Saavutettavuuden valvona yksikkö, eli tämä tehtävä on annettu meille tuossa lainsäädännössä. Ja tehtävä on valtakunnallinen ja tämä yksikkö on tosi pieni. Siellä on tällä hetkellä kolme ihmistä töissä ja tota, ollaan niin kuin alusta asti koettu tosi tärkeänä se, se myös yleinen neuvonta, viestintä ja ohjaus tästä saavutettavuusvaatimuksista. Eli ollaan kyllä ymmärretty se, että tämä asia on monelle vielä aika uusi ja tähän liittyy tosi monia erilaisia näkökulmia jotka pitäisi ottaa huomioon, ja myös monenlaisia osaamistarpeita, joita varmasti ei ihan vielä kaikkialla ole ole pystytty täyttämään, niin tehdään kyllä hartiavoimin työtä sit sen eteen, että saataisiin mahdollisimman paljon sitä tietoa ja ohjeistusta annettua, mutta toki me ei olla sellaisia niin varsinaisia saavutettavuuskonsultteja, eli me ei anneta sellaisia niin yksittäisissä sisällöissä esimerkiksi niin vastauksia, että no täyttääkö tämä nyt kriteerit, tai onko tämä nyt saavutettava, että, että jos me sille tielle lähettäisiin, niin sit me ei kyllä mitään muuta ehdittäisi tehdäkään, ja, ja meillä on tosi paljon tehtäviä ihan tuolla lainsäädännössä sitten liittyen tähän valvontaan myöskin. Eli se valvonta alkaa nyt tänä vuonna. Se tulee jatkossa olemaan sitten vuosittaista, mutta tämä ensimmäinen valvontajakso on kaksivuotinen. Eli tämä ja ensi vuosi on tämä ensimmäinen valvontajakso. Ja tämmöisellä tietynlaisella otantamenetelmällä niin noin pari sataa verkkosivustoa nyt sitten vuosittain tullaan valvomaan semmoisella todennäköisesti automaattisella valvontatyökalulla. Ja sitten sen lisäksi niin, niin tota parikymmentä sivustoa tehdään sitten kattavammin ja se on todennäköisesti sitten asiantuntijatestausta. Ja sen lisäksi sitten meille voi tulla ihan keneltä tahansa yksittäiseltä kansalaiselta niin ilmoitus siitä, että jonkun organisaation saavutettavuusasiat ei ole kunnossa tai kaikki ei ole riittävällä tasolla kerrottu sitten siinä saavutettavuusselosteessa. Ja tosiaan tämä saavutettavuuskantelujen ja selvityspyyntöjen käsittely kuuluu sitten myös keskeisenä meidän lakisääteisiin tehtäviin. No tässä oikeastaan vielä kootusti toi, että mistä asioissa me meille voi sitten niin kansalaiset ottaa yhteyttä ja tehdä sen ilmoituksen. Ja tosiaan sitten mobiilisovellusten osalta, niin, niin siirtymäaikahan päättyy ensi vuoden kesäkuussa. Eli si, siinä vaiheessa sitten myös näiden julkisten tahojen mobiilisovellusten pitäisi täyttää nämä saavutettavuusvaatimukset. No meillä on tosiaan tämä oma verkkosivusto, saavutettavuusvaatimukset.fi. Sen nimi on ihan suoraan määritelty siellä laissa. Ehkä olisimme itse voineet vähän jonkun iloisemmankin nimen sille keksiä, mutta, mutta totta, toivotaan, että sisällöllisesti se on sellainen innostava sivusto, josta löytyy sitten kattavasti tietoa eri näkökulmista. Ja siellä on tosiaan näistä lainvelvoitteista totta kai tietoa keitä laki koskee ja millä tavalla ja niin edelleen. Ja siellä on myös tämmöinen meidän tarjoama työkalu, jolla voi sitten laatia tämän selosteen omille sivuilleen. Toki siitä varten teillä täytyy olla äh, niin jo aika hyvä käsitys siitä, että mikä se saavutettavuuden tila on ja mitä ne puutteet on. Mutta tuon työkalun avulla saatte sitten näppärästi tehtyä sen itse selosteen. No, me tosiaan tuotetaan paljon tämmöistä neuvovaa materiaalia myöskin, eli me pidetään webinaareja, niiden linkit löytyy sitten tuolta sivustolta myöskin. Ja sitten siellä on, on tämmöisiä, niin kun, meillä on aika aktiivinen blogi siellä, missä kerrotaan sitten muun muassa eri organisaatioiden saavutettavuustyöstä ja pyritään silleen niin esimerkkien kautta sitten auttamaan kaikkia eteenpäin ja kannustamaan siinä saavutettavuustyössä. Eli jos teidänkin organisaatio tekee saavutettavuustyötä ja ette vielä tuolla meidän blogissa ole, niin ottakaa yhteyttä, koska me tosi mielellään sit julkaistaan tämmöisiä kirjoituksia siellä blogissa. Ja jos tarvii ottaa meihin yhteyttä, niin on tuo yhteinen sähköpostiosoite saavutettavuus.avi.fi, että sitä kautta saa melkein helpoiten sitten meidän saavutettavuustiimin kiinni, ja toki ollaan sitten tuolla Twitterissä myöskin aktiivisia, että saavutettava on meidän tilin tunnus. Ee, ei oikeastaan muuta, digi kuuluu kaikille, kiitos. Kysykää, kommentoikaa, jos jotain tulee mieleen. Kiitos. Otetaan suoraan, aloitetaan Menti-kysymyksillä. Öö, miten sisällön saavutettavuuden lisääntyminen varmistetaan, kun te ette kuitenkaan konsultoi, niin, niin, kerrotko vielä tästä? No, me pyritään nyt siis tosiaan avaamaan näitä kriteerejä käytännön tasolle siellä niin kuin ja meidän tuottamissa ohjeistuksissa, eli sellaista niin yleisemmän tason ohjeistusta ja neuvontaa annetaan, että jos haluaa oikeasti sit varmistua siitä, että vastaako se joku tietty sisältö niitä kriteerejä, niin silloin kannattaa kääntyä sitten niin kuin saavutettavuuskonsulttien ihan puoleen. No, sitten täältä tuli tämmöinen toive, että näitä sisäisesti käytettävien selainpohjaisten ohjelmien saavutettavuudesta tarvittaisiin lisätietoja. Ilmeisesti siis intranetteja tässä varmaankin. Oletettavasti. Haetaan. Joo. No, nehän siis ä, lain puitteissa kuuluu tämän näiden vaatimusten piiriin siinä vaiheessa nyt sitten, kun ne uudistetaan täysin tai hankitaan kokonaan uusi intranetti. Eli niillä on tämmöinen vähän epämääräisempi se siirtymäaika. Ja siis EU-komissiohan ei ole sinänsä määritellyt kattavasti sitä intranettiä, että mitä sillä niin kuin, tarkoitetaan. Mutta tota, tässä niin kuin me tehdään yhteispohjoismaista niin työtä ja ollaan nyt ilmeisesti siihen päätymässä, että tällaiset niin viestinnälliset intrat kuuluisivat sitten tämän lain piiriin. Että semmoiset niin kuin tekniset järjestelmät, varsinaisesti jotkut ajanhallintasysteemit, niin ilmeisesti olisi sitten tässä vaiheessa niin kuin jäämässä ulkopuolelle. Okei. Okay. Sitten tota, vielä tästä tarkastamisesta koneellisesti parisataa sivustoa ja, ja käsipelillä parikymmentä, niin tietääkö organisaatio etukäteen, että he, heidän sivustolle tehdään tarkastus? No nyt varmaan kannattaisi itse ottaa tuohon meidän saavutettavuustiimiin sitten yhteyttä. Että mulla ei nyt ole tässä vaiheessa ihan tarkkaa tietoa, että mikä tämä suunnitelma on, mutta ainakin silloin kun oli vielä itse tässä yksikössä, niin kyllä me silleen puhuttiin tosiaan, että ennakkoon otettaisiin yhteyttä, mutta mutta tuota, en ole varma, että onko suunnitelma mille tasolle edennyt. Kiitos. Nouseeko yleisöstä? Joku muu kuin JP. Hei, olen Mirjam Kempas, Evantia-konsernista. ja Olemme yhteiskunnallinen yritys ja toimimme ja tarjoamme palveluita viestinnällisen saavutettavuuden vuoden puolella ja, ja myöskin kielellistä saavutettavuutta, ja nämä lain vaatimukset äh, kattavat hienosti näkövammaisten henkilöiden äh, tarpeet erityisesti, toki, toki muutkin kohderyhmät ovat huomioitu, mutta että viittomakielisten osalta sitten kun puhutaan tästä VCGA äh, näistä kriteereistä ja tasoista, niin, niin on sitä AAC, vai AAA-tasoa, ja, ja sen osalta niin taas viittomakiset henkilöt tarvitsisivat nimenomaan sitä videosisältöä ja viittomakielistä sisältöä, niin toivoisin, että se myös huomioidaan sitten, sitten, palveluiden tarjoessa. Joo, kiitos. Tämä on varmaan sellainen asia, joka sitten taas tulevassa lainsäädäntöuudistuksissa sitten pitää huomioida ja kannattaa siinä vaiheessa sitten varmaan lopata, lopata lainsäätäjiä. Tommi Hatinen täältä digi- ja väestötietovirastosta taas päivää. Tota, toi saavutettavuushan lähtee niistä vammaisten oikeuksista, mutta luonnollisesti saavutettavuus tai saavutettavat sivut palvelee muitakin kansalaisia sitten paremmin kuin ei saavutettavat sivut. Ja sitten esittelit tuossa noita erilaisia tapoja, millä tätä saavutettavuutta te avissa Pyrittiin lisäämään, kuten tota, tämä seloste, työkaluja ja tota, sitten teille voi kannella näistä huonosti <laughs> saavutettavista sivuista. Tuli mieleen, että onko tätä niinku, asiakkaan tai kansalaisen palvelupolkua tässä teidän asioimisessa jotenkin palvelumuotoilun keinoin ö, lähestytty, että onko se semmoinen selkeä, jota sitten niinku, asiakas oli sitten. Ö, vammainen tai ei, niin pystyy helposti seuraamaan. No, itse asiassa me ollaan nimenomaan hyödynnetty palvelumuotoilua tässä niin, kuin niin, sanotun kantelun tai selvityspyynnön tekemisessä. Me puhutaan siitä nyt, meidän verkkosivuilla on semmoinen niin sanottu ilmoitusapuri, jonka kautta sitten meille voi tosiaan tämmöisen kantelun tai selvityspyynnön tehdä. Että ajatuksena oli se, että me ei haluta uuvuttaa kansalaista tämmöisillä niin la lakiteknisillä termeillä, kuten kantelu tai selvityspyyntö. se on niin kuin me puhutaan ilmoituksesta, me ohjataan, yritetään niin kuin ohjata eteenpäin, että Tämä ei ole ollut ihan helppoa, koska sitten se laatikko, missä me toimitaan, on niin kuin aika pieni, jos ajattelee sitä koko saavutettavuusta, tai minkälaisia haasteita ihmisellä voi olla, kun se, hän käyttää digipalvelua, kun nehän voi niin kuin liittyä vaikka verkkoyhteyksiinkin ja näin. Ja niin kuin ja mehän ei taas voida sille sit mitään, mutta eihän me nyt tietenkään haluta ihmiselle sanoa, että no ei tämä kuulu meille, että niin kuin mene pois ongelminesi. Että jotenkin sille elegantisti ikään kuin auttaa sitä ihmistä kuitenkin eteenpäin siinä ongelmassa. Mutta ei, ei ole ollut ihan helppoa, mutta ollaan yritetty kuitenkin nähdä myös se niin kuin kansalaisen näkökulma. Ja sitten myös tietysti tässä se, että, että meillähän on just osa käyttäjistä on, niin kuin hyvin valveutuneita. Siis hyvin harvahan tietää näitä VCAG-kriteerejä, vaikka, mutta kyllä mä tiedän, että meillä on, on vaikka sellaisia näkövammaisia työssäkäyviä ihmisiä, jotka tasan tarkkaan tietää, että tämä ei toimi näppäimistöllä. Mä tiedän, että se on, nyt rikkoo tätä teknistä kriteeristöä, ja mä haluan nimenomaan siitä tehdä valituksen. Ja sitten toisaalta näitä, niin kuin just vaikkapa ikäihmisiä, jotka sit kokee taas muunlaisia hankaluuksia, meidän täytyisi tavallaan balansoida tässä ilmoituksessakin, että me annetaan myös se mahdollisuus, että jos joku haluaa oikeasti suoraan tehdä jostain tietystä kriteeristä, vaikka meille ilmoituksen, niin, niin kuin myös tarjota se mahdollisuus. Hyvä, kiitos. Nouseeko yleisöstä lisäkysymyksiä? Ei? Henrikka, Kitos? onko sulla vielä? Oho, on tietenkin. Mentikysymykset kysymykset tulee tota, aina vähän viiveellä, kun striimissä antoi 30 sekunnin käppi. Täällä on esitetty tämmöinen huoli, että onko vaarana, että tiedon julkaiseminen ja laatu vähentyy tai heikkenee, koska saavutettavuus koetaan liian haastavana? No se ei tietenkään ole tämän niin kuin lainsäädännön tarkoitus, että, että niin kuin ei sitten julkaista sisältöä. Ehkä mä itse näkisin, että pitkässä aikavälissä niin tämä tavallaan parantaa niitä sisäisiä prosesseja, jotta me saadaan sitten systemaattisemmin sellaista sisältöä, joka on, on niin kuin mahdollisimman hyvin saavutettavaa erilaisille ihmisryhmille. Ja toki täytyy muistaa, että kyllä tässä laissakin on se kohtuuttoman rasitteen peruste. Eli voi käyttää myös niin kuin harkintaa siinä, että jos on sellaista sisältöä, joka on suunnattu vain pienelle yleisölle, jossa ei ole erityisesti niin kuin vammaisia henkilöitä, tai heille tärkeää sisältöä, niin silloin voi myös joissain tapauksissa mahdollisesti jättää sen osittain saavutettavuusvaatimusten ulkopuolelle. Sitten oli kysymys vielä näistä organisaation sisäisistä työvälineistä, että on intranet, mutta sitten on myös muita selainkäyttöisiä työvälineitä, niin, niin, kaivattiin tietoa siitä, että, että, milloin ja mistä saa tietää, että, että mitkä kuuluu ja mitkä ei kuulu lain no, Suosittelen kysymään tuolta meidän, meidän saavutettavuusyksiköstä, että he sitä määrittelytyötä varmasti tässä nyt just muiden maiden kollegojenkin kanssa sitten tekee, että, että sieltä yksiköstä kannattaa kysellä sitten. Kiitoksia paljon. Kiitos. Viimeiset aplodit. Kiitos Johanna. Mennään meidän aamupäivän viimeiseen puheenvuoroon. Tiedonhallintalaki on tämän vuoden tai alkuvuoden kiinnostavimpia ja myös ehkä vaikeimpia uusia lainsäädäntöjä. Nyt Tanja tulee valottamaan, että mistä on kyse ja mitä pitää tehdä. No niin, ihan alkuun pitää kysyä, että se aina mä käyn puhumassa tällä viikolla, tälläkin viikolla hetken eilen, ja tässä on ainoa päivä, kun mä en ole missään puhumassa. Eli ihan jatkuvasti ollaan jossain, ja tässä on tosiaan niin kuin usein se tietämyksen taso on hyvin erilainen. Niin mä kysyisin ihan vaikka tästä salista, että onko täällä sellaisia, kenellä on sellainen ollut, että mikä ihme on kyseessä. Loistavaa, kaikki tietää jotain siitä. Joo, eli mä olen tosiaan hankepäällikkönen tässä täytäntöönpanovaiheessa, ja lainvalmistelija on ollut Tomi Voutilainen. Ja nyt esimerkiksi tällä hetkellä tätä meidän tekemistä aika pitkälti hallitsee se, että meillä on tämmöinen 17 kaupungin kiertue. Tällä viikolla oli Turku ja ensi viikolla taas jatkumalla. Nyt laskeskeltiin vissiin että seitsemän paikkaa on käyty ja kymmeni se on vielä edessä. Mutta mitä lailla ylipäätään on tavoiteltu? Lain säätäminen on aina kallista ja vie hirveästi aikaa. Että näitä ei ihan turhasta lähdetä säätelemään. Eli tässä on tosiaan tämä tiedehallinnan niin sääntelykehikko niin sanotusti. Ja teille ilmeisesti tulee nämä materiaalit jälkikäteen, niin nämä on vähän tällaista, että kannattaa kaivaa esille, jos unohtuu tämä skouppi, että mitä ylipäätään tässä tiedonhallintalaissa, niin kuin mikä on tämä, mitä on nyt jo säädetty ja mitä tällä ylipäätään on tavoiteltu. Mutta tiedonhallintalaki on tosiaan se on yksi palikka tässä isossa kokonaisuudessa ja se on nykypäivän maailmaan sellainen, että tieto on, tieto on valtaa, tietoon rahaa, ja maailma menee niin nopeasti eteenpäin, että se helposti lainsäädännössä niin vähän juostaan perässä koko ajan siinä, että mitä on syytä säädellä. Mutta tiedonhallintalain osalta on niin kuin tunnistettu tiettyjä sellaisia, että jotain on syytä vetää yhteen laki ja selventää sitä tilannetta, ja ylipäätään tuoda lain tasolle tiettyjä asioita. Mutta tämän vuoden alusta tuli voimaan, ja nyt tosiaan ollaan tässä täytäntöönpanovaiheessa se, että säädetään laki, niin on vasta varsin ylätason teksti. Eli nyt se täytyy tuoda sinne käytännön ja hakea se vaikuttavuus. Mutta tuossa digipalvelulaki on mainittu tänään ainakin aikaisemmin, ja tosiaan tietosuojalainsäädäntö GDPR on viime vuosina ollut paljon tapetilla, mutta sitten siellä on vanhaa kunnon julkisuuslaki, hallintolaki, arkistolaki muun muassa edelleen voimassa, että ne ei ole mihinkään sieltä kadonnut. Mutta ihan näistä tavoitteista nopeasti tässä, että tiedonhallintalaki se on tämän tiedonhallinnan yleislaki, että erityislainsäädäntö menee edelleen sen edelle. Eli jos erityislainsäädännössä on toisin säädetty, esimerkiksi minulla itselläni itselleni taustajuristina erityisesti sote-sektorilla, ja siellähän sitä erityislainsäädäntöä riittää. Eli silloin, jos erityislainsäädännössä on todettu tiedonhallinnan osalta jotain, niin se menee tiedonhallintalain edelle. Mutta sitten on nyt olemassa tämmöinen yleissääntely, viimeinen takalauta, jos tiedonhallinnasta ei ole muuta säädetty, niin silloin sit sovelletaan tiedonhallintalakia. Ja yksi tarkoitus on just ollut vähentää tätä sääntelyn tarvetta erityislainsäädännössä, että joka kerta ei keksitä pyörää uudelleen. Pahimmassa tapauksessa se ehkä menee vähän ristiriitaiseksi ja muutenkin sitä on silloin vaikeampi hahmottaa, jos joka laissa aina todetaan tiedonhallinnasta jotain. Ja sit lisäksi tämmöinen vaatimusten yhtenäistäminen ja selkeyttäminen, että säätelyn lisäksi on ollut voimassa aika paljon määräyksiä ja ohjeita eri tasoisia, niin myös sitä, että niinku tämä selkiintyisi, koska se on just käytännön vaikuttavuutta, on turha hakea, jos se sääntely ohjeet ja ohjeet määräykset on liian monimutkaisia. Sit lisäksi on enemmän enemmän ylätason tavoitteita, ja nämä on semmosia, niinku pitkän aikavälin tavoitteita, eli tosiaan tiedonhallintaa laadukkaammin, tuloksellisemmin, tehokkaammin. Ja sit lisäksi tiedonhallintalailla on pieni, pieni, osuutensa tietosuojan toteuttamisessa, tietoturvallisuuden osalta ehkä on onkin osa, tietoaineistojen vastuullinen hyödyntäminen ja sitten julkisuusperiaatteen toteuttaminen myös. Eli myöskin tämän tiedonhallinnan osalta, että esimerkiksi kunnissa kuntien tuskaakin on tarkoitus kuitenkin helpottaa, eli tämä tiedonhallinnan kokonaisuus olisi selkeämpi. Ja yhteen ainakin siinä aikana, kun tässä on ollut mainittu aika monta kertaa, eli VML meillä on ohjausvaltaa sitten tässä tietojärjestelmien ja tietovarantojen yhteen toimivuuden edistämisessä, erityisesti valtionhallinnon osalta, eli on olemassa tämmöinen niin sanottu lausuntoprosessi sen osalta. Sitten lainrakenne karkeasti. Laitoin tämän tänne ihan vain näkyviin sen takia, että jos mitään muuta ei muista, niin kannattaa niin muistaa, että kolme kokonaisuutta, jotka on tiedonhallintalaissa. Yksi on tämä tiedonhallinnan järjestäminen, eli johdon vastuut. Eli johto on loppukädessä vastuussa tästä tiedonhallinnan järjestämisestä. Että se ei ole yksi tietoturvallisuusjamppa tai, tai joku muu asianhallinnan yksi henkilö, vaan se on sen koko organisaation asia. Ja jos sitä ei ole järjestetty, niin ylinjohto vastaa siitä, että sitä ei ole järjestetty. Toinen kokonaisuus, tietoturvallisuus, eli jokaisen tiedonhallintayksikön joka on tämän lain käyttämä käsite, esimerkiksi tiedonhallintayksiköitä, yksiköitä, kunta, kuntayhtymä, valtionvirasto. Jokaisen tiedonhallintayksikön täytyy täyttää tietoturvallisuudesta tietty perustaso. Ja kolmantena asiana on sitten tämä asian Eli ehkä niin se minimi tavoitteemme on se, että kun julkisessa hallinnossa työskennellään, niin siinä vaiheessa, kun eteen tulee tiedonhallinnon järjestämiseen liittyvät asiat, tietoturvallisuus tai asianhallinta. Jokainen työntekijä sen ymmärtää, että hetkinen, tämä voi liittyä tiedonhallintalakiin ja kaivaa sen asian sitten esille. Että, että tietävät, tietävät vähintään, että laki on olemassa ja tämän tyyppiset seikat löytyy sieltä tiedonhallintalaista. Aina voi tarkistaa. Kaikkea ei tarvitse muistaa ulkoa minäkin olen juristi ja tämän kanssa olen työskennellyt aika paljon, mä en muista joka pykälä ulkoa. Mutta mä tiedän, mitä sieltä löytyy, kun ne tulee mua vastaan. Sitten ihan tästä tiedonhallintayksiköstä ja johdon vastuista nopeasti. Eli tosiaan johto vastaa siitä, että on määritelty tiedonhallinnan vastuut, että on ajantasaiset ohjeet, tarjolla koulutusta, on asianmukaiset työvälineet, että tiedonhallintaa voidaan toteuttaa asianmukaisesti ja sitten on järjestetty riittävä valvonta. Ja tämä on nyt, kun tosiaan aiheena oli tämä, että missä mennään nyt, niin näille johdon vastuiden järjestämiselle ei ole siirtymäaikaa. Eli nyt kun kuljetaan tuolla Turoilla ja Toreilla tästä kertomassa, niin just se, että tätä täytyy nyt organisaatioissa jo koko ajan tehdä. Koska tässä ei ole sellaista X vuoden siirtymäaikaa, vaan se, että tämä on nyt se, että organisaatioiden tälläkin hetkellä kannattaa ehdottomasti ja pitääkin koota sitä, että mitä meillä on nyt. Mitä ei kannata heittää hukkaan eikä pois, vaan se, että on paljon erilaisia kuvauksia ja suunnitelmia ja ohjeita ja muuta tällaista, niin organisaatiot kerää kaiken, mitä meillä on nyt ja mikä on se, mitä me vielä tarvitaan ehkä lisää, että nämä tiedonhallintalain vastuut on sitten järjestetty ja pystytään täyttämään tämän lain kirjain. Eli tämä on nyt se, mitä me erityisesti kannustamme tuolla kaikkia organisaatioita tekemään. Sitten tämä tiedonhallintamalli, tässä on 12 kuukauden siirtymäaika, eli se on ensi vuoden alusta. Sama koskee asiakirjan julkisuuskuvausta, joka on tämmöistä taas julkisuusperiaatetta toteuttava kuvaus eli kansalaiselle tarkoitettu, että mitä minkäkin organisaation hallussa niin on tietovarantoja. Eli se on muun mm. muassa sitä varten, että pystyy tietopyynnöt kohdentamaan paremmin. Eli se on, tämä tiedonhallintamalli on se organisaation työkalu, kootaan tämä esimerkiksi täällä alhaalla kuvaukset vuonna 2019, arkistomuodostussuunnitelma, käsittelytoimia koskeva seloste, tietojärjestelmäselosteet, arkkitehtuurikuvaukset. Nämä kootaan yhteen, niin kuin tuossa aikaisemmin se yhden kommentin sanoin, että tiedonhallintalain tarkoitus on se, että, tai yksi tarkoitus on se, että eri ammattiryhmät ei työskentelisi erikseen ja tekisi omia selosteita ja kuvauksia ja suunnitelmia, vaan se, että se on se koko organisaatio asia. Joskus aina välillä joku tulee sanomaan, että oh, on rankkaa, että vitsi, kun pitää operatiivista toimintaakin pyörittää. Se on ihan totta, mutta en usko, että on kauhean montaa organisaatioa, minkä operatiivisen siihen operatiiviseen toimintaan se tiedonhallinta ei liittyisi mitenkään. Että kyllä se, että se tiedonhallinta on osa sitä organisaation toimintaa ja se täytyy olla järjestetty. Eli tosiaan kuvaukset vuonna 2019 kerätään nämä kaikki, katsotaan mitä on, pitääkö niitä täydentää, ja sitten tehdään tiedonhallintomalli se organisaation omaan käyttöön. Ja sitten taas se asiakirjan julkisuuskuvaus on tällainen, että siinä on niin tietovarannot, mitä organisaation hallussa on, ja se on kansalaiselle. Sanoisin aina, että se täytyy olla kansankielinen testattu versio, että kansalainen pystyy sitten näkemään, että okei, että mä haluan nuo tiedot. Tuossa on yhteystiedot, tuolta mä ne pyydän. Eli se on, ne on vähän eri, eri tuota tarkoitukseen tehdyt. Mutta paras tiedonhallintamalli on sellainen, että sieltä johto näkee johtamisen näkymän, mistä, mistä minä vastaan. Ja sitten taas muut ammattiryhmät näkee siellä myös itselleen hyödylliset tiedot. Tämä on niin lyhyt aika tänään. Tosiaan nämä meidän nää niin sanotut aluekierroksen koulutukset, ne kestää 6 kuusi tuntia, 6,5 kuusi tuntia suunnilleen. Tästä pystyy puhumaan ihan vaikka kuinka kauan. Mutta sitten laitoin tähän ihan taustakalvoksi tänne vielä tämän niin muutosvaikutusten arvioinnin. Eli tämä liittyy nyt siihen, että sitten kun tähän tiedonhallintamalliin tehdään muutoksia niin kuin myöhemmin, tuleva iso tai hallinnollinen uudistus, niin samassa yhteydessä organisaation täytyy sitten arvioida, että mitä tämä se meidän tiedonhallinnan vaik niin kannalta tarkoittaa. sitten ne täytyy viedä sinne tiedonhallintamalliin ne muutokset. Ja sitten kun sitä muutosta arvioidaan, niin tässä on mielestäni aika hyvät listat. Että kun se muutostarve tunnistetaan ja arvioidaan, sitten suunnitellaan sitä, sitten tehdään muutoksen, tai arvioidaan muutoksen vaikutukset eri näkökulmista, arvioidaan taloudelliset vaikutukset ja suunnitellaan sen muutoksen toteutus. sitten tässä mukana täytyy koko ajan viedä se, että mitä se tarkoittaa sen tiedonhallinnan osalta siellä organisaatiossa. Tätä ei todellakaan kannata opetella ulkoa, mutta kun saatte nämä ja jos joudutte tiedonhallintamallin tai sitten tiedonhallintamallin kohdistuvan muutosten arvioinnin kanssa tekemisiin, niin tämä on mielestäni aika hyvä. Ja tässä välissä voi sanoa mainoksen, että jos haluatte katsoa tämän koko päivän koulutuksen, niin 26. helmikuuta me striimataan Helsingistä yksi. Et meillä on Helsingissä. Äh, 26 ja 27 helmikuuta. Ne tuli heti täyteen, niin tosiaan striimataan se 26. päivä. Sitä voi seurata sitä koko päivää heti livenä sieltä suoraan tai sitten se linkki jää sinne myös nähtäväksi. Eli semmoinen kuin vm.fi kautta tiedonhallintalain täytäntöönpano on se meidän sivusto, mihin tulee se linkki. Ja mulla voi koskaan laittaa sähköpostia ja kysyä sit lisää. Mutta sitten jos valtionhallinnosta työskentelee, niin tuolla on vielä nelosen ja vitosen välissä sitten tämä lausuntoprosessi, minkä mä mainitsin. Eli jos tehdään esimerkiksi iso ICT-investointi valtiolla, niin silloin VM antaa siitä lausunnon, ja me lausutaan tietovarantoja ja tietojärjestelmän hyödyntämisestä, yhteentoimivuudesta ja tietoturvallisuudesta. Eli VM on niin valtionhallinnossa tällaista ohjausvaltaa tähän, mutta ei koske muun muassa kuntia, kuntayhtymiä, korkeakouluja ja muita tällaisia organisaatioita. Mutta meillä on aika paljon tämmöisiä slaideja, mitkä näyttää ihan järkyttäviltä alkuun, mutta se on just sellaista, että meidän asiantuntijat, siinä on niin pureskeltu sitä lakia ja purettu sitä osia ja purettu niitä pykäliä, niin nämä on aika hyviä sellaisia, että jos joutuu just näiden vastuiden määrittelyn kanssa, tiedonhallintamallin, muutosvaikutusten arvioinnin kanssa tekemisiin, niin ihan rohkeasti pyytää meiltä vaan niitä slaideja, ne tulee sen striimin yhteyteen laitetaan ja näkyviin, mutta sitten muutenkin meillä on aika kivasti näitä, kun viikosta kuukaudesta toiseen painitaan tämän kanssa, niin siitä rupeaa syntymään, kaikkeen kaikkea materiaalia. Tiedonhallintalautakunnan roolisti ihan lyhyesti, koska se on just, olisiko ollut 23. päivä viime kuutan nimitetty. Eli tästä tulee jonkun verran meille kysymyksiä, koska se on uusi asia. Mutta lautakunta tosiaan just nimitettiin ja 11. helmikuuta käsitykseni mukaan nyt ensimmäinen kokous. Ja se on tosiaan tämmöinen asiantuntijaorganisaatio, se ei ole edustuksellinen, millään organisaatiolla ei ole oikeutta nimittää sinne jäsentävään. Täytyy olla asiantuntemusta edustettuna tietoturvallisuus, yhteentoimivuus, tiedonhallinnan ja sit tilastoinnin asiantuntijoita. Ja katsotaan tuosta seuraavalta, eli neljäksi vuodeksi nimitettiin, niin kaksi sanaa, Se arvioi ja edistää. Eli toinen on arviointitehtävä. Joka toinen vuosi tulee kertomus tästä, että miten tämä tiedonhallintalakia on toteutettu organisaatioissa. Ja toinen on sitten edistämistehtävä. Eli se voi asettaa väliaikaisia jaostoja näiden niin pysyvien jäsentensä lisäksi. Ja se antaa suosituksia. Tuolla alhaalla on tuo vm.fi kautta tiedonhallintalautakunta, sivusto missä nämä lautakunnan suositukset julkaistaan. Ja nämä suositukset on nyt just se palikka siinä, että kun on se ylätason lakiteksti, sitten on se käytännön elämä, niin miten se laki tuodaan sinne käytännön elämään oikein. Tuohon otin vielä tämän kuvan, että mitä suosituksia sieltä on tulossa. Tiedonhallintamalli, iso laatikko tuossa keskellä, miksi sitä tehdään, miten sitä hyödynnetään, miten se sitten laaditaan. Sitten mainitsemani muutosvaikutusten arviointi, siitä myös suositus tulossa. Sitten sähköinen luovutustapa, eli tekniset rajapinnat ja katseluyhteydet. Siitä myös tulossa suositus, johdonvastuut, minkä mainitsin, ja sitten asiakirjan julkisuus, mikä on kansalaiselle tarkoitettu kuvaus, se myös. Ja siitä tietoturvallisuudesta, ne tulee tämmöisessä korttimuodossa. Niitä on sieltä myös tulossa. Kyllä aika aikamoinen nippu. Mutta nämä on sellainen, että jos olette siellä niin sanotusti soveltajan puolella, niin ehdottomasti kannattaa ottaa lukuun. Näistä on ne lausuntoversiot jo, löytyy lausuntopalvelu.fi, ja sitten kun ottaa sieltä ne menneet tai suljetut, ja sieltä hakee vaikka sanalla palautekierros, näissä on kaikessa sama otsikko palautekierros ja sitten se nimi, niin sieltä löytyy aika hyvin nyt sitten jo. Sitten kun niitä on iso asiantuntijaryhmä ollut tekemässä, niin ei ole syytä olettaa, että niistä luonnosversioista nyt kaikki muuttuu siihen lopulliseen versioon, vaan kannattaa ottaa lukuun myöskin se luonnos, jos on jo itselle ajankohtaista. Ja mun mielestä nämä on hienosti tehty ja, ja tosi hyvin, eikö esimerkiksi tiedonhallintamallin ja muutosvaikutusten arvioinnin ja suosituksen, kun luin, niin jo myöskin se on se julkisuuskuvaus, niin niin on tota, myös tosi selkeitä, hyvin kirjoitettuja, että tulee niin kuin hyvin ilmi se, että okei, nyt meillä on ylätason lakiteksti, mitä se tarkoittaa ja miten se pitää tehdä. Eli just se, että jos usein kaivataan just sitä käytännön, niin kuin, että mitä se tarkoittaa minulle, niin nämä on nyt sitä, sitä, nämä lautakunnan antamat tai tulevaisuudessa antamat suositukset. Ja ihan nämä roolit vielä tässä, että tiedonhallinta- velvoitteet on sitten häädetty näille tiedonhallintayksiköille ja viranomaisille, he toteuttavat nyt sitä tehtäväänsä. Alimmainen laatikko, eli tämä meidän hanketoiminta tuohon toukokuun loppuun tukee nyt, viestitään, koulutetaan paljon. Ja sitten soveltajille tukea tulee täältä tiedonhallintalautakunnan näiden suositusten muodossa. Ja sitten sen jälkeen, kun hanketoiminta loppuu toukokuun lopussa, niin VMlle jää sitten pysyviä tehtäviä. Että niin kuin virkamiestyönä jatkuu edelleen, että me ylläpidetään ministeriöiden välistä tiedonhallintakarttaa ja kehittämisen yleisiä linjauksia. Sitten me ylläpidetään näitä yhteistyörakenteita, mihin viittasin siinä yhdessä kommentissa, niin että tosiaan ollaan tämmöisiä useita yhteistyöryhmiä, joista tämä just arkkitehtuurityöhön liittyvä on yksi, että siitä on luonnokset olemassa, että mitä ryhmiä ne olisi, että ne tulee aika pian kyllä asetettavaksi. Ja sitten lisäksi tämä lausuntoprosessi, missä me valtionhallinnon näitä investointeja sitten niistä lausutaan. Mutta tosiaan tässä on ne roolit ja ihan nopeasti vielä nämä siirtymäsäännökset. Et sitä noilla, noissa koulutuksissa aina sanon, että aloittakaa täältä alkupäästä. Eli tosiaan näistä johdonvastuista ja ensi vuoden alusta, sit, kun pitää olla tiedonhallintamalli ja asiakirjan niin sieltä päästä. Sitten on esimerkiksi olemassa olevien tietojärjestelmien muuttaminen, niin se on tuolla 2024, että sitä ei kannata siihen kehittämissuunnitelmaan nyt ihan alkuviivoille laittaa, vaan tämä on aika kiva kuva siitä, että kun on purettu tosiaan tämä laki, nämä siirtymäsäännökset kaikki näille portaille. Noin, noin missä on noin reunukset, on niitä, että mistä suosituksen tarve on tunnistettu ja tulossa. Ja tiedonhallintalautakunnan tehtävä nyt tietysti jatkossa on sitten vielä tunnistella sitä, että mistä muusta on syytä antaa se, että saadaan sitä vaikuttavuutta ja sit sitä käytäntöä just avustettua. Tuossa on mun yhteistiedot. Kannustan aina, jos on mitään kysyttävää, niin laittaa suoraan Sähköpostia mulle, että on mulle julkinen että vm.fi on sellainen, mikä tulee assistenttien kautta, menee sieltä jako oikeille asiantuntijoille. Mutta ihan ehdottomasti se, että ennen kuin pähkii viikokausi yksin jotain asiaa, niin se, että kysyy suoraan meiltä, koska me voidaan avustaa siihen, että okei, okay, että meille näyttää siltä, että tuolla pohditaan samaa asiaa, tai että hei, tuolla on semmoinen verkosto, mihin kannattaa ottaa yhteyttä, niin ihan vaan suoraan. Suoraan tosiaan yhteys. Vm.fi kautta tiedonhallintalain täytäntöönpano on meidän oma tämmöinen alasivu, mihin muun muassa tulee sit se webinaarilinkki, se koko päivän koulutus, ja sieltä löytyy nyt jo, olisiko seitsemän webinaaria niin kuin eri aiheista liittyen tähän. Mutta tässä tämmöinen nopea juoksutus läpi, mitä tämä tiedonhallintalaki nyt niin kuin tarkoittaa, ja missä kohtaa me nyt suunnilleen mennään sen kanssa. Kiitos paljon nopeasti ja samalla erittäin kattavasta esityksestä, joka on herättänyt kysymyksiä. Aina. Öö, ensimmäinen on, en tiedä onko enemmän kritiikki vai kysymys, mutta öö, kysymys siitä, että, että miten tällaista lakia, jota on suunniteltu ja valmisteltu mahdollisesti jo vuosia, niin kuitenkin toimeenpano lähtee ehkä vähän hitaammin liikkeelle. No, täällä on tiettyjä lakiteknisiä asioita, joita emme voi välttää. Muun muassa se, että esimerkiksi lautakunta antaa nämä suositukset, ja lautakunta ei voi antaa niitä ennen kuin se on olemassa. Ja lautakunta voi olla olemassa vasta kun se laki on voimassa. Eli tosiaan se, että kun laki tulee vuoden alusta voimaan, sitten tammikuussa asetetaan tämä lautakunta, niin se, että se nyt alkaa sitten kokoontua ja käsitellä näitä suosituksia. Mutta sen verran tätä prosessia on nopeutettu, että tosiaan nämä niin asiantuntijat ovat tehneet jo näitä suositusluonnoksia pitkään. Ja se, että lautakunta alkaa niitä nyt käsitellä, että jos lautakunta olisi nyt vasta tyhjästä, niin sittenhän näiden suositusten tuleminen olisi kestänyt pitkään. Eli tosiaan siellä on joitain tällaisia seikkoja, mutta kyllä tässä mahdollisimman nopeasti yritetään edetä. Ja sitten se, että esimerkiksi että ihan rohkeasti vaan meille siitä viestiä, että jos on jotain, mitä me voidaan tehdä enemmän niin ihan, ihan tuota ehdotuksia kyllä otetaan vastaan. Tai sitten se, että onko syytä painottaa esimerkiksi jotain asiaa enemmän, tai onko joku asiasta semmoinen, että voi jättää vähän vähemmälle. Et en säikähdä ollenkaan, että jos, jos laittaa suoraan viestiä, saa vaikka soittaa. Sitten lautakuntaan liittyvä kysymys, että minkä takia ylipäätään tarvittiin lautakuntaa, että onko tämä jotenkin normaalista poikkeava malli? No kyllä näitä jonkun verran on, että minulla itselläni on taustaa muun muassa terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella, ja kyllä näitä on, on näitä niin kuin tiedonhallintayksikön, eli isomman organisaation sisällä olevia itsenäisiä viranomaisia jonkun verran. Sanotaan, että ihan kaikkein tota, paras vastaus varmaan löytyy esimerkiksi Tomi ketä on valmistellut tätä lakia, että mä itse tulen vasta tähän sitten mukaan. Mutta tosiaan, että ne on oikeastaan ne kaksi verbiä, että se arvioi ja edistää. Eli se, että se nyt arvioi sitten lain, lain tota toteutumista ja sitten edistää. Et kyllä sille edistämistehtävälle erityisesti mä näen kyllä tosi tärkeän merkityksen, että näitä suosituksia tulee nyt, ja että se tuo tämän lain sen käytännön tasolle. Ja sitten se täytyy vielä sanoa, että se ei tosiaan ole valvontaviranomainen, että se ei tee valvontaiskuja mihinkään, vaan se laatii etukäteen arviointisuunnitelman, jonka perusteella se sitten arvioi, että nyt jää nähtäväksi tosiaan, kun tämä arviointisuunnitelma tulee, että millä kulmalla se lähtee tähän niin kuin eteenpäin. Mutta se on ihan totta, että nyt on lautakunnan homma ottaa paikkansa tässä niin ympäristössä. Sitten tiedonhallinta mallin kuvaamisesta kaivattiin enemmän esimerkkejä, että et suositusluonnoksessa oli muutamia, mutta onko tulossa vielä enemmän näitä konkreettisia esimerkkejä? No tuossa on, me ollaan sitä itse asiassa tässä nyt pohdittu, että siitä on ihan mielipiteitä vähän suuntaan ja toiseen. Tosiaan, että tiedonhallinta, laissa ei sanota, että minkälainen sen tiedonhallintamallin pitää ihan konkreettisesti olla, että millaisella välineellä tai millä se täytyy toteuttaa. Mutta siellä on kyllä lista, että tiedonhallintamallin täytyy sisältää. Ja ehkä siinä on joissakin mielipiteissä ollut sellainen pelko, että jos annetaan jotain ihan konkreettisia malleja, niin sitten sitä ajatustyötä organisaatiossa ei tehdä, vaan täytetään joku blanketti ja todetaan, että no, sehän oli siinä. Ja se ei ole sitten taas tiedonhallintamallin tai tiedonhallintalain tarkoitus ollenkaan, että täytetään lomake, joka unohdetaan. Mutta kyllä, vähän ehkä itse kannatan sitä periaatetta, että sitten kun näitä hyviä käytäntöjä rupeaa tulemaan, niin että me laitettaisiin niitä kyllä sitten jakoon. Mutta tämän tiedonhallintamallin osalta, osalta just niin ehdottomasti tehkää yhteistyötä. Että älkää jääkö miettimään sitä yksin, vaan se, että kaikki mahdolliset verkostot käyttöön, miettikää niitä yhdessä ja sitten sovittakaa siihen omaa organisaatioon. Ja sitten se, että jos tuntuu, että niin omaa viiteryhmää ei löydy, niin siinäkin se, että ottaa meihin yhteyttä, koska me sitten taas kuljetaan tuolla kouluttamassa ja kuullaan monenlaista, niin me voidaan ihan hyvin neuvoa, että no itse asiassa teidän organisaatio kannattaisi olla ehkä yhteydessä tonne tai tonne. Että myöskin näin saa ihan, ihan tota ehdottomasti tehdä. Kiitos. Nouseeko yleisöstä kysymyksiä? Kuka ei uskalla kysyä enää mitään? Siinä tapauksessa kiitos, Tanja. Kiitos. Kiitos. Ja me halutaan kiittää myös omasta puolestamme ihmisiä, jotka on tullut tänne, jotka on seurannut etäyhteydellä striimin päästä. Suomi Digi on nyt saavutettu yhteenpisteeseen ja se, miten se siitä eteenpäin sitten jatkaa kulkua on niin oikeastaan meidän kaikkien yhteisenä ponnistuksena ja yhteinen vastuu, että minkälaista sisältöä sinne tuotetaan, miten jokainen voi tuoda sen oman panoksensa siihen, miten, miten saadaan sitä sujuvampaa yhteiskuntaa muodostettua ja yhdessä kehitettyä sisältöjä ja oppia jaettua. Joo, me todella toivotaan, että ää, saatte, saatte Suomen digistä myös teidän oman palvelunne, että tätä tehdään meille kaikille, meidän kaikkien kanssa. Että näin, mutta meidän piti keväästä mainostaa kuitenkin vielä suunnanäyttäjäkilpailua. Totta, me ei kerrota mikä sen kilpailun teema on, vaikka me tiedetään se, mutta me ei haluta kertoa sitä vielä. Mutta keväthumaus on tuossa ma maaliskuussa. maaliskuun alussa ja siellä suunnanäyttäjät kilpailun teemasta julkistetaan. Eli kilpailussa haetaan julkisen sektorin tietyn tyyppisiä digitekoja, mutta teemasta sitten myöhemmin tietoja. Kyllä. Mut tässä vaiheessa paljon kiitoksia kaikille, jotka tuli paikan päälle, kaikille puheenvuoron pitäjille ja kiitos sinne striimin päähän ja kiitos hyvästä Twitter-keskustelusta, mitä on tässä aamupäivän aikana käyty. Mutta ei muuta kuin seuraavan kertaa ja ihanaa viikonloppua ja ää, näin, näihin tunnelmiin. Kiitos. Näin, näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos. Kiitos.